No niin, tervetuloa tosiaan tähän dataosuuskuntahankkeen järjestämään webinaariin. Minä olen Ylisen Jussi. Mä toimin SEAMKin päässä tässä hankkeessa projektipäällikkönä ja päätoteuttajana tässä hankkeessa on Luonnonvarakeskus. Ja siellä päässä projektipäällikkönä toimii Terhi Latvala. Hankkeen nimi on tosiaan lisäarvoa maatilayrityksen datasta ja sen hallinnasta. Tunnetaan paremmin lyhenteellä dataosuuskuntahanke. Tämä on Manner-Suomen maaseudun kehittämisohjelma rahoittama hanke, ja tämä jatkuu vielä ensi vuoden loppuun asti. Ja tämän hankkeen tavoitteena on luoda perusta maatilayritysten digitaaliselle liiketoiminnalle ja valmistella viljelijäverkostoja tähän tulevaan digivihreään siirtymään. Ja hankkeellahan tämän webinaarin jälkeen seuraavia avoimia tapahtumia on webinaarit kalenterin mukaan joulukuussa tänä vuonna ja siitä seuraava sitten maaliskuussa 2024. Näistä tapahtumista tiedotetaan AgriHubin kautta pääsääntöisesti ja muuten hankkeesta löytyy tietoa Luken projektisivuilta. Luke.fi kautta projektit kautta dataosuuskunta ja sitten se onkin projektisivuilta. Ja muitta mutkitta, niin manna puheenvuoro aamupäivän pääesiintyjä eli Pellervo-instituutin johtamiskoulun toimitusjohtaja Pauli Keräselle. Olkaa hyvä. No niin, huomenta. Minun nimi on Pauli Keränen ja tosiaan toimin Pellervo-instituutin eli PEI-johtamiskoulun toimitusjohtajana ja samalla myöskin ainoana työntekijänä. Vähän tämmöinen pieni yhtiö, joka keskittyy kouluttamaan ja konsultoimaan erityisesti osuuskuntia hallinnon ja johtamisen kysymyksissä talouden strategia, juridiikka ja tämän tyyppisten aiheiden äärellä. Voi olla, että osa teistä on meidän tilaisuuksiin osallistunutkin aikaisemmin. Aloitan tuosta tuon päivän ohjelman, niin. Meillä on tänään otsikkona tämmöinen, mikä on dataosuuskunta ja miten siitä tehdään uutta liiketoimintaa. Ja mä tiedän, että osa osallistujista on aktiivisia osuuskuntatoimijoita, mutta nostan siinä kuitenkin aluksi muutamia asioita tuosta ihan osuuskunnan olemuksesta. Sitten tosi lyhyesti datasta. Mä voisin tässä helposti sanoa, että se on niin monimutkainen aihe, että meille ei riitä aika, mutta voin ihan yhtä hyvin samalla tunnustaa, että en ole datajuridiikan spesialisti, niin myöskään sen takia emme nyt tässä lyhyessä istunnossa siihen paneudu kauhean paljon. Sitten tämä hankkeen, dataosuuskuntahankkeen ihan keskeisenä tavoitteena on tehdä liiketoimintaa datasta ja sen hallinnasta. Ja silloin kun pyritään tekemään liiketoimintaa, niin tietysti täytyy olla ymmärrys siitä, että minkälaista liiketoimintaa tavoitellaan ja mitä se vaatii. Käytetään tämmöistä liiketoimintakanvasta sen hahmottamiseen. Tehdään niin, että mä hiukan lyhyesti alustan jokaisesta noista liiketoimintakanvaksen aiheista ja sitten pidetään semmoisena aivoriihenä, pyritään saamaan kyseiseen otsikkoon liittyen erilaisia avainsanoja tai avainlauseita, jotka voisi sitten viedä sitä dataliiketoiminnan käynnistämistä eteenpäin jossakin vaiheessa. Jussilla on tuolla semmoinen muistiinpanoväline ja katsotaan, miten se lähtee sitten rullaamaan niiden kohdalta. Voidaan tehdä ihan huutelemalla tai myöskin tuo keskustelupalsta on käytettävissä. Sinne voi laittaa omia ajatuksia aina kuhunkin otsikkoon. Ja sitten ihan lopuksi katsotaan, että onko me saavutettu jotakin semmoista tietoa tänä päivänä, joka voisi meitä sitten johdatella
tämmöisen data-osuuskunnan perustamiseen tai ainakin sen suunnittelemiseen. Ottakaa tässä puheenvuoroa, mä en välttämättä pysty seuraamaan kädennostoa tai muuta, niin jos joku huomaa, että siellä on käsi pystyssä, niin huikatkaa tai huikatkaa itse tuohon väliin, niin voidaan nostaa kesken matkaakin keskustelua aikaiseksi. Ja noin 10 aikaan pidetään sitten semmoinen 5 minuutin jalottelutauko, niin ettei puuduta sitten tähän aineiston äärelle. Mutta aloitetaan tällä osuuskunta-asialla ja useimmille tämä on tietenkin selvää, että osuuskunta on yritys, jonka tarkoituksena on harjoittaa liiketoimintaa. Se poikkeaa tietyissä asioissa osakeyhtiöistä ja avoimista tai kommandiittiyhtiöistä. Osakeyhtiö on niin kuin osuuskuntaa vastaava itsenäinen oikeushenkilö. Ja taas sitten avoin tai kommandiittiyhtiö, jotka ehkä sen yhteisen, siis AY:ssä ja KY:ssä vähintään kaksi harjoittaa liiketoimintaa yhteiseen lukuun, niin tähän muistuttaa hieman niin kuin osuustoiminnallista ajatusta, mutta tietysti merkittävänä erona on se, että avoin tai kommandiittiyhtiö ei ole itsenäinen verosubjekti eikä vastaa sinällään omista velvoitteista, että ne vastuualaiset yhtiömiehet sitten viime kädessä vastaavat kaikista yhtiön velvoitteista. No, missään tapauksessa osuuskunta ei tietenkään saa sekoittaa yhdistykseen, joka on aatteellisen tarkoituksen toteuttamista varten perustettu. Yhdistykselläkin voi olla liiketoiminta aika merkittäväkin joillakin toimialoilla, mutta lähtökohtaisesti ne on aatteellisen tarkoituksen toteuttamista varten perustettuja ja toiminnassa. Säätiö on sitten tämmöinen hiukan kummajaisempi. Säätiöllä täytyy olla tämmöinen merkityksellinen tehtävä, jonka tehtävän suorittamiseksi se sitten voi toki kerätä varoja ja toteuttaa erilaista toimintaa, mutta kuitenkaan säätiön tehtävänä ei voi olla elinkeinotoiminnan harjoittaminen eikä varsinkaan taloudellisten etujen tuottaminen säätiön lähipiiriin kuuluville. Osuuskunta on tämmöinen, siinä missä osakeyhtiö pyrkii tuottamaan voittoa noin malliyhtiöjärjestyksen mukaisesti, niin osuuskunta pyrkii tuottamaan palveluita, joita jäsenet käyttävät. Eli se on, puhutaan tämmöisestä kaksoisluonteesta, että osuuskunta on jäsenyhteisö, mutta samalla yritys, ja tämä tietysti aiheuttaa myöskin jännitteitä, mutta totta kai mahdollisesti kiinteämpää suhdetta jäsenten ja osuuskunnan välillä, kun taas sitten osakeyhtiön asiakkaat ja osakeyhtiö on enemmän tämmöisessä liikesuhteessa. No osuuskunta, myöskin tämän data-osuuskunta-ajatuksen tiimoilta on tärkeää edelleen muistuttaa siitä, että siinä vaiheessa, kun osuuskunta on perustettu ja osuuskunnan kanssa tehdään erilaisia transaktioita, eli sinne toimitetaan dataa tai sieltä mitä tahansa hyödykkeitä, varallisuutta liikkuu niiden välinä, niin jäsenten ja osuuskunnan henkilöpiirit ovat erilliset. Eli siinä vaiheessa, kun osuuskunta jotakin dataa esimerkiksi ostaa tai ottaa hallintaan, niin silloin se osuuskunta on sen haltija tai omistaja, jos niin halutaan sanoa. Ja osuuskunnan jäsenet ei lähtökohtaisesti tietenkään vastaa osuuskunnan velvoitteista. Edelleen täytyy se rajaus siihen ottaa, että osuuskuntaa kohtaan voi myös velvoittautua, eli myöskin jäsenet voivat antaa takauksia tai jäsenille voidaan säännöissä määrittää erilaisia lisämaksuvelvoitteita sun muita, mutta ne ei tietenkään voi tulla sillä tavalla yllätyksenä tai mitenkään niin, että jos kaikki velat erääntyy maksuun, niin osuuskunta niistä sitten vastaa itse. Ja jos ei kykene, niin tietenkin sitten menee selvitystilaa ja konkurssiin. Osuuskunta itsenäisesti hoitaa kirjanpidot, verot, se tekee työsopimukset ja on ylipäänsäkin yhteiskunnan
yhteiskunnan asettamien velvoitteiden kohde. Nämähän varsin voimakkaasti niin osuuskuntien kuin muidenkin yhtiömuotojen kohdalla on jatkuvasti kasvava se hallinnollinen taakka. Ja varmasti kaikki hallitukset kertovat ensimmäisessä ohjelmassa, että puretaan yritysten hallinnosta taakkaa, mutta vielä se on ehkä jäänyt näkemättä, että mitä se sitten tarkoittaa. No, myöskin tämän dataosuuskunnan kannalta on sillä tavalla hyvä muistaa tai huomata, että osuuskuntalaki on aivan samalla tavalla kuin osakeyhtiölaki, niin antaa mallisäännöt tai malliyhtiöjärjestyksen. Ja siinä mielessä näiden kaikkien yhteisömuotojen tämmöinen suhteellinen eroavuus on pienentynyt, että niin osakeyhtiölaissa kuin osuuskuntalaissa todetaan siellä lopuksi, että jollei yhtiöjärjestyksessä toisin määrätä tai ellei että osuuskunnan jäsenet voivat säännöissä määrätä toiminnan tarkoituksesta toisin. Ja silloin kohta ollaan siinä tilanteessa, että yhtiömuotojen välinen ero on merkittävästi kavennut. Pakottavat säännökset kohdistuu lähinnä yksittäisten jäsenten suojaamiseen, eli jos ihminen on liittynyt osuuskunnan, ihminen tai yhteisö on liittynyt osuuskunnan jäseneksi, niin tämän jäsenyyden aikana ei voi yllättäen tulla semmoisia muutoksia siinä jäsenyydessä, että demokraattisen prosessin kautta sitten sääntöjä voidaan muuttaa esimerkiksi siihen suuntaan, että jäsenten vastuut lisääntyisi, mutta mitään semmoista yllätystä ei voi tulla. Toinen ryhmä, jota pakottavilla säännöksillä suojataan, on tietenkin velkojat ja muut sopimuskumppanit. Eli siinä tilanteessa, kun joku kolmas osapuoli tekee sopimuksen osuuskunnan kanssa, olipa se sitten rahavelkaa tai toimeksiantosopimus tai muu, niin osuuskunnan säännöistä voi tarkistaa esimerkiksi ylijäämän jakoon liittyvistä asioista ja muista, että kuinka osuuskunta aikoo käyttää omia varojaan. Myöskin tämä on hyvä huomata, että ylijäämän jakaminen on erilaista kuin osake. Eli käytännössä osuuskunnissa hallitus pitkälti, koska hallituksella on yleistoimivalta, niin hallituksen esitys ylijäämän jakamisesta on sillä tavalla sitova, että osuuskunnan kokous tai edustajisto ei voi ylittää sitä, ei voi päättää jakaa enemmän ylijäämää. Myöskään osuuskunnassa ylijäämän jakaminen ei perustu samalla tavalla suoraviivaisesti osakkeisiin niin kuin osakeyhtiöissä. Ja se päätapaus, sikäli kun osuuskunta aikoo jakaa ylijäämää, niin pääsääntö, mikäli sitä ei säännöissä muutettu, on se, että ylijäämää jaetaan osuuskunnan palveluiden käytön suhteessa. Mutta niin kuin sanottu, niin suhteellisen suuri vapaus siinä sääntöjen määrittämisessä tietenkin tähän tuo erilaisia variaatioita. Se on muuten kyllä tämänkin data-osuuskunnan perustamisvaiheessa tai sellaisen suunnitteluvaiheessa tietenkin yksi semmoinen perusteellisesti keskusteltava aihe, kuinka rahavirrat sitten jäsenten ja tavallaan tämän datan toimittajan ja osuuskunnan välillä tulevaisuudessa menee. Ja tämä tuli jo todettua, että osuuskuntalaki on lähentynyt varsin voimakkaasti tuossa edellisessä uudistuksessa 2013 osakeyhtiölakia. Ja osakeyhtiölain tämmöinen remonttipaketti on tällä hetkellä menneillä ja tietysti sitten osuuskuntatoimijat pyrkivät huolehtimaan nyt tässä vaiheessa siitä, että myöskin osuuskuntien edut ja osuuskuntalaki tulisi sitten päivitettyä sen mukaan, että se ei ainakaan heikennä osuuskuntien nykyisten tai tulevien osuuskuntien toimintaedellytyksiä verrattuna osakeyhtiöihin. Tässä ihan tämmöinen lyhyt, ehkä vähän kertausomainenkin osuuskunta-osio. Sitten seuraavaksi kysytään sitä, että kuinka se osuuskunta soveltuisi dataliiketoimintaan. Ja tietenkin tuo data, se täytyisi ensin määrittää, että mitä se data on. Ja jotta voisi niin kuin
tarkalleen puhua, tietää siitä, mistä ollaan puhunut, mutta oletetaan nyt, että data on tietoainesta, ja se tuo omat haasteensa siihen, että miten tuommoisesta datasta voi tehdä liiketoimintaa. Nykyiset varallisuusoikeudelliset säännökset eivät tunnista semmoista silkkaa tietoa omistamisen kohteeksi. Ja se tieto ei oikeastaan mahu mihinkään tästä perinteisestä kategoriasta irtainomaisuus, kiinteä omaisuus tai aineeton omaisuus. Tietenkin se on lähimpänä aineetonta omaisuutta, mutta eli esimerkiksi tekijäoikeuksia tai muita immateriaalioikeuksia, mutta jos ajatellaan, että se ihan raaka data on pelkkää tietoa, niin se ei muodosta semmoista esimerkiksi teosta, joka voisi saada sitten suojaa tekijäoikeuden tai jonkun muun kautta. Tietenkin sitten sitä datasta muodostetut erilaiset kokonaisuudet on sitten eri juttu. Ja tämä tuokin sitten siihen sen oman lisämausteensa, että siinä vaiheessa, kun datasta muodostuu joku semmoisena itsenäisenä teoksena käsiteltävä asia, niin sitten sillä onkin jo mahdollisuus olla tekijäoikeuden tai muun aineettoman oikeuden alaista. Ja data, tai ainakin datan joukko, voi muodostaa sisältää myöskin luottamuksellista tietoa, jolloin se sitten lankeaa yrityssalaisuuksien piiriin. Se on varsin lähellä. Nykyinen malli myydä ja ostaa dataa on varsin lähellä kuitenkin omistusoikeutta, vaikkei se nyt teoreettisesti olisikaan kysymyksessä omistusoikeus, niin lähtökohtaisesti tänä päivänä semmoinen olettama, että jos jollakin on hallinta ja pääsy ja vastaavasti mahdollisuus rajoittaa muiden pääsyä dataan, niin sillä olisi ikään kuin tämmöinen hallintaoikeus siihen. Ja me voidaan ehkä tuossa myöhemmin kuulla sitten teidän osallistujien kommentteja tuosta, että miten tämä on ilmennyt ihan käytännön elämässä. Mun käsittääkseni kuitenkin dataa kerätään meidän puhelimista ja mistä kaikista tahansa lähteistä. Mutta se, että kun se menee jonkun toisen osapuolen hallintaan, niin meillä ei sitten enää olekaan siihen kontrollia. Ja tämä on tietysti tässäkin tämän päivän aiheessa merkityksellinen kysymys. Myöskin edelleen tämän dataliiketoiminnan kannalta tuommoinen hiukan karkea yleisö, että datan tuottaminen on helppoa. Kun me kävellään, hengitetään, syödään, ajetaan traktorilla, autolla, tehdään erilaisia asioita, niin datahan kerääntyy sen toiminnan tuloksena. Mutta sitten se, että sen kerääminen, koostaminen, tallentaminen, jalostaminen, hallinta, myyminen, ostaminen, ja se taas vaatii resursseja. Ja nyt jos me ajatellaan, että haluttaisiin tehdä dataliiketoimintaa, niin on enemmän kuin oletettavaa, että kassavirrat ovat ainakin jonkin aikaa negatiivisia johtuen niistä kustannuksista, mitä jo pelkästään sen datan kerääminen ja turvallinen tallentaminen aiheuttaa, ennen kuin siitä on joku sitten valmis antamaan meille positiivista kassavertaa, eli myyntituloja tai erilaisia lisenssi, minkä tyyppisiä tuloja ne nyt sitten on. Mun mielestä osuuskunnan voisi sitten näilläkin perusteilla ajatella toimivan, soveltuvan siihen hyvin, koska tässä viitekehyksessä niin kuitenkin on ajatus se, että ne, jotka dataa siellä tuottavat, niin voisivat sitten joskus saada siitä sen lisäarvo itselleen. Ja nyt jos se datan tuottaminen tapahtuu ikään kuin muun toiminnan ohella, niin silloin se osuuskunta tai oikeastaan tietenkin tavallaan mikä tahansa muu yhteisömuoto voisi kollektiivisesti kantaa sen riskin siltä väliltä, jolloin siitä datasta alkaa tulemaan sitten kassavirtaa myöskin takaisin. Tämmöisessä osuuskunta tai olipa se sitten osakeyhtiö tai osuuskunta tai mikä muu tahansa muoto, niin kun siellä on vastapuolena se Y-tunnus, niin on tietenkin luonnollista, että se, joka sitä dataa nyt tuottaa, niin luopuu sitten
siitä datan hallinnasta osuuskunnan hyväksi. Se on sitten yrityksen tai yhteisön ihan normaali päätöksentekoprosessi, että missä vaiheessa se, puhutaan nyt osuuskunnasta, niin missä vaiheessa osuuskunta haluaa sitä datasta maksaa. Eli maksaako osuuskunta datasta jo heti, kun se luovutetaan osuuskunnan hallintaan, vai ajattelevatko jäsenet niin, että se datan keruu on ikään kuin yhteisen potin keräämistä, josta sitten aikanaan, kun se pystyy lisäarvoa tuottamaan, kaupallista lisäarvoa tuottamaan, niin se palautuu sitten se hyöty sinne datan tuottajalle. Vähän eri aikaperspektiiveillä, joko suoraan kauppahintana tai vuokrana tai muuna vastaavana välittömänä tulona tai sitten hieman pidemmän kaavan kautta ylijäämän palautuksena, tai pystyykö se osuuskunta tuottamaan sitten niille omille jäsenilleen siitä heidän toimittamastaan datasta jotakin semmoista hyötyä, jolle pystytään ainakin teoriassa laskemalla rahallinen hyöty. Ajatellaan nyt vaikka jotakin dataa, jota 50 eri tahoa tuottaa sinne, ja jos osuuskunta pystyy sitten siitä jalostamaan jotakin semmoista hyötyä näille 50 ja palauttamaan ikään kuin sen yhteen kerätyn dataan jonkunlaisena hyödykkeenä, niin sehän olisi myöskin yksi semmoinen malli, jossa se olisi tämmöistä vaihdantaa, jossa raasta aineksesta tuotetaan sitten jotakin hyödyllistä tietoa niille omille jäsenille. Mä vien tämän tavallaan tämän tämmöisen teoriaa tai yksin puhelun tässä lyhyenä. Haluaako joku nostaa jotakin huomiota tai kommentteja tässä vaiheessa? Jyrkillä on käsi pystyssä. Joo, Jyrki Hyrönmäki, Dataspace Europelta. Tuohon viimeiseen kohtaan, että lähtökohtaisesti datan tuottajan tulisi luopua datan hallinnasta, niin tässä on se mahdollisuus, että sitä datan käyttöoikeudesta voidaan sopia niin kuin jaettukin käyttöoikeus, että tämä datan tuottaja voi sallia sille datan vastaanottajalle tietyt asiat, mihin sitä saa käyttää, eikö niin? Joo, kyllähän se on mahdollista tietenkin. Mutta jos se luovuttaa sen datan sinne toisen hallintaan, niin tämä on sillä, että siis sopia voi, ja se on multa tästä kalavosta unohtunut, että ylipäänsäkin tämmöiseen dataan, jossa ei meillä ole selviä, vielä kaikistelee selviä, eikä välttämättä lähitulevaisuudessa, niin sopiminen on tärkeää, koska riippumatta mistä sovitaan, niin se velvoite sitten, se on sitten valvottavissa oleva velvoite, eli jos siellä osapuolet nyt sopivat, että tämä tulee sinne teille, mutta minä säilytän siihen määräysoikeuden, niin se on sopimus, joka on sikäli kun ei ole kohtuuton eikä lainvastainen, niin täytäntöön pantavissa. Ja jos ajattelee, että se data vaikka, mikä olisi luovutettu sinne dataosuuskunnalle, niin sijaitsisi vielä myös toisessa lokaatiossa, vaikka sen datan luovuttajan jossakin omassa käyttämässä SaaS-palvelussa, niin tavallaan sitähän on silloin kahdessa eri paikassa, niin se data niin kuin, tai sama tieto on kahdessa eri paikassa, jolloin toisessa paikassa siinä on datan vastaanottajalla oikeuksia, mutta ei siihen alkuperässä esimerkiksi, niin tavallaan tämä sopiminen on varmaan niin kuin välttämätöntäkin ihan tästäkin syystä, että joo. Mutta eihän meillä kokemuksia tästä vielä ole. Kiitos. Jos ei tässä vaiheessa... Jussi, jaatko sinä nämä puheenvuorot, kun sä, täällä on Markuksella käsipystys. Joo, Markuksella, joo. Joo, Markus Lassekki tässä huomenta. Tähän tosiaan ajatuksen datan luopumisesta, niin nythän on myös EU:n puitteissa tätä dataregulaatiota tehty ja tekeilläkin vielä. Ja ehkä semmoinen niin kuin ajatus, mikä siinä minun mielestä heijastuu, on tavallaan tämä niin kuin my data-ajatus, eli tavallaan tämä niin kuin minun data
ajatus hyvin vahvasti tulee osana tätä reilua datataloutta, ja siinä minun mielestäni niin kun puhutaan ehkä niinkään dataan liittyvien oikeuksien luovuttamista, vaan käyttöoikeuksien sopimisesta. Eli sillä tavalla mä ymmärtäisin, että kun jotakin sovitaan, niin sovitaan siitä, että kenellä on oikeus käyttää sitä kyseistä dataa. Mutta välttämättä ainakin, jos mä ajattelisin, että mennään jopa henkilödataan, niin ehkä itseäni koskevia niin kun datoja luovuttaisi sillä tavalla jonkun toisen kolmannen tahon yksin niin kun oikeudella päätettäväksi asiaksi, vaan kyllä mä ainakin itseäni koskevissa asioissa edelleenkin niin kun pitäisin kontrollin itsellä, mutta sopisin siitä, että ketkä tahot voivat käyttää sitä niin kun dataa hyväksi. Mutta tämä on tämmöinen huomio. Tämä on tosiaan niin kun työn alla olevaa asiaa vielä, että ei välttämättä ole ihan niin kun kaikki asiat selvilläkään vielä tähän liittyen. Kiitos. Joo, Pasi Suomi, mä voisin täältä Luken puolelta kommentoida sen verran, että tosissaan se datasäädös, hän on tuossa nyt valmistelussa, mihin varmaan Jyrki ja Markuskin viittaa, että siellä tietyllä tapaa selvennetään, että kuinka siitä datasta sitä arvoa sitten luodaan ja ne oikeudet siihen dataan tullaan siellä aika lailla vissiin määrittämään. Ja siellä just on se kuvaus myös siitä, että miten sitä niin kuin luvitetaan esimerkiksi jonkun kolmannen osapuolen palveluun ja mitä siellä tehdään, että siellä sitä lainsäädäntöä valmistellaan, kuten Markus sanoi, että meillä ei vielä, että se on niin kuin valmisteluvaiheessa, meillä ei ehkä ole vielä semmoista niin kuin ihan käytännön kokemus tuosta, että miten se niin kuin data-avaruudesta tulee menemään, niin nämä on varmaan nyt niitä juttuja, mihin meidän täytyy tässä data-osuuskuntahankkeessa vielä oikeasti sitten keskittyä, just tämä osuuskunta ja tämä datasäädös. Ja nämä puolet, niin niistä pitää vielä niin kuin saada selvyyttä, mutta tämä on tosi hyvä keskustelu ja kiitos Pauli jo tähän mennessä tästä esityksestä. Jatketaan mun puolesta. Joo, se on ihan totta, että niin kuin aluksi sanoin, niin se on varsin laaja ja sekava aihe ja tunnustan myöskin sen, että en ole datajuristi. Se ei ole tietenkään perustelu, mutta sitten mä tietenkin totta kai tutkiskelin EU tai sitä, mitä on nyt valmisteilla, niin mulla tulee siitä semmoinen tunne, että tietenkin se painopiste on niin kuin EU-sääntelyssä yleensäkin, niin se on kohdistuu paljon julkisiin toimijoihin ja tietenkin sieltä se sitten valuu niin kuin tämän markkinavaikutusten kautta isoimpiin toimijoihin. Ja tämä on nyt tietysti vaan vähän semmoinen mututunne, mutta tuleeko tämä käynnissä oleva sääntely antamaan tämmöisiin pienempien toimijoiden niin kuin sisäisiin järjestelyihin, niin kuinka paljon eväitä, niin se jää nähtäväksi. Tämä on tietenkin osuus tämän hankkeen, niin kuin sanoit, niin jatkoaiheita. No, mennäänpä sitten tähän seuraavaan asiaan, eli liiketoiminta varmasti, tai käytännössä jokainen, joka on jossakin vaiheessa liiketoimintaa aloittanut tai sitä suunnitellut, niin on sitten saanut nenänsä eteen kysymyksestä, no tee sitten liiketoimintasuunnitelma. Ja tässä liiketoimintakanvaksessa on kysymys liiketoimintasuunnitelman laatimista. Tämä on aika hyvä malli, koostuu muutamista tämmöisistä keskeisistä kysymyksistä, joihin vastaamalla niin voi aika hyvin hahmottaa sitä, että voiko tämä meidän liiketoiminta toimia. Ja sitten toisekseen nyt tässä, kun meillä on tämä data-osuuskunta-konteksti, niin tämä antaa meille sitten lopuksi, jos meillä on aikaa, niin myöskin vähän ajatuksia siitä, että minkälainen se data-osuuskunta sitten pitäisi olla esimerkiksi jäsenistön tai sääntöjen tai rahoitusmallien ja muiden asian osalta. Mutta tämä Business Canvas koostuu arvolupaus, asiakassegmentit, asiakassuhteet, kanavat, resurssit, ydintoiminnot, keskeiset kumppanit, kassavirta ja kustannusrakenne osioista. Ja nyt tässä seuraaviksi niin minä ihan lyhyesti näitä kutakin osa-aluetta
herättelee ajatuksia sen osalta, ja sitten me otetaan semmoinen ihan lyhyt aivoriihi, niin kuin sanottu, ja Jussi kirjaa niitä ajatuksia, joita te mielellään sieltä huutelette tai sitten laitatte sinne tekstipalstaan. Ja mä toivon, että tässä sitten sen jälkeen, kun me ollaan tämä päästy läpi, niin meillä olisi mahdollisesti semmoinen post-it-lappujen tyyppinen liiketoimintakanvas olemassa. Tietenkin tässä nyt joutuu antautumaan vähän mielikuvituksenkin vietäväksi, koska meillä ei ole kauhean konkreettista ajatusta, mitä aiotaan tehdä, mutta kokeillaan, miten tämä onnistuu. Kiitoksia jo etukäteen teidän kaikkien panoksesta, koska tämä vie sitä ajatusta siitä, että minkälainen dataosuuskunta voisi olla tässä teidän viiteryhmässä, niin minun mielestä hyvin eteenpäin. No, arvolupaus on tietenkin semmoinen, jokaisen yrityksen täytyy kysyä itseltä, että mitä minun asiakkaani hyötyvät tästä tuotteesta tai palvelusta tai tästä datasta, mikä nyt tällä hetkellä on kysymyksessä. Sitten vielä pitää pystyä erittelemään se, että onko meillä jotakin päähyötyjä, onko meillä jotakin sivuhyötyjä tai muita vaikutuksia, joita tämä meidän palvelu tai tuote antaa. Kysymys siitä, että miksi joku tätä meiltä ostaisi. Ratkaiseeko se jonkun ongelman, onko siellä joku sellainen tietotarve, nyt kun on datasta kysymys, jota se käyttäjä ei ole pystynyt muuten ratkaisemaan, tai onko meillä jokin sellainen datan hallintamalli, joka tekee siitä ainutlaatuisen. Ja nyt kun on tämmöisestä osuuskuntatyyppisestä kysymys, niin nythän meillä on tavallaan vähän kaksisuuntainen se asia, eli minkä meidän jäsenten ongelman tämä ratkaisee, mutta sitten toisaalta myöskin sen, että minkä meidän loppukäyttäjien ongelman tämä ratkaisee. Ja tietenkin me toimitaan aina silloin, kun halutaan joltakin rahaa pyytää jostakin asiasta, niin kilpailulla markkinalla, onko siitä jotakin semmoista hyötyä, jolla me voidaan erottautua muista toimijoista. Ja näitä kysymyksiä tähän arvolupaukseen liittyen on tietenkin lukuisia muita, mutta kuten halvempi, parempi, helpommin saatavilla, ainutlaatuinen, yksinoikeudellinen ja kaikkia muita vastaavia määreitä sille arvolupaukselle voidaan antaa. Ja nyt seuraavaksi meillä on sitten kysymys, mikä olisi nyt tietenkin tässä vaiheessa kuvitteellisen dataosuuskunnan arvolupaus. Ja olkaa hyvät, niin huuelkaa, niin Jussi laittaa niitä ylös. Terhi, ole hyvä. Joo, mä voisin aloittaa vähän semmoisella yleisemmällä, että jos mä ajattelen maataloussektoria, niin varmaan eläinterveyteen siellä kertyy paljon kaikenlaista dataa, ja se eläinterveysdata, se voi hyödyttää niin tuottajaa kuin sitten myöskin jalostavaa, että sillä voisi sillä datalla olla arvoa myös jalostavalle teollisuudelle. Ja miksei sitten aina siitä eteenpäin muillekin esimerkiksi valvonta voisi olla helpompaa. Jyrki. Mä ajattelen, että dataosuuskunta toisi jäsenilleen neuvotteluvoimaa. Tavallaan niin kuin semmoisen isomman joukon yhteisen äänen, ja sitä voisi myös sitten hyödyttää niin kuin palveluntarjoaja kenttään, koska sitähän palveluntarjoajatkin miettii, että onko jollekin uudelle omensuudelle vaikka tilausta, niin tämä voisi olla tämmöinen toisaalta niin kuin neuvotteluvoiman tuoja, mutta myös semmoinen viestin välittäjä, että jäsenemme tarvitsee tällaisia palveluita, niin se helpottaisi sitä sinne palveluntarjoajan suuntaankin. Erinomainen. Markus.
Joo, kiitoksia. Tuossa jos niin kun ymmärrän niin kun asiakkaat yhtenä ja sitten taas sekin jäsenet toisena, niin varmaan molempia on hyvä tuossa miettiä. Mielestäni on hyvä, mikä oli tuo Jyrkin avaus, että miten se tuottaisi jäsenen asiakkaille. Tämä voisi esimerkiksi tarkoittaa tässä maatalouskontekstissa vaikka alkuperän jäljitettävyystietoa tai vaikkapa tietoja, joita tarvitaan vastuullisuuden osoittamisessa. Ja se voisi tarkoittaa myös sitä, että ylipäänsä on saatavilla keskitetysti sellaisia tietoja, mitä asiakkaat tarvitsevat. Pasi? No joo, mulle tuli tässä semmoinen just mieleen, että kun tämä on niin kuin kaksijakoinen, on niin kuin sen osuuskunnan, data-osuuskunnan arvolupaus sinne ulkopuolelle just, ja sitten voi olla myös se, että meidän jäsenten kesken se arvolupaus toinen toisilleen, että se varmaan on niin kuin semmoista kriittistä myös, että miten me oikeasti isona porukkana sovimme asioista, ja meidän täytyy niin kuin antaa sille kumppanille se arvolupaus ja ekosysteemitoimijalle toinen toisillemme, että se voi olla hyvin arvokasta. Kyllähän toi Canvas antaa siihen senkin mahdollisuuden, että niin siellä on niin kuin keskenäisiä niin kuin lupauksia toinen toisillemme. Antaa, joo. Ja se on ihan oikein tavallaan niin kuin, tai ihan semmoinen niin kuin luonteva ajatus silloin, kun osuuskunnasta puhutaan. Jyrki, onko sulla käsi? Joo, tuli mieleen, että tämä data on tämmöistä vähän vaikeasti käsitettävää ja siitä hyötyminen ei ole niin helppoa, niin tämä data-osuuskunta varmaan voisi tuoda sen, että kaikki ei tarvitse olla jotakin tosiaan datajuristeja tai data-ammattilaisia, vaan se voisi tuoda tämmöistä osaamista sekä jäsenilleen, mutta myös sitten sinne asiakassuuntaan tavallaan niin kuin osaamista molempiin suuntiin, että saadaan datasta hyöty irti koko siinä arvoketjussa. Tavallaan niin kuin tuommoisena arvolupauksena, niin tässä olisi nimenomaan se helppous, tai siis se palvelu, se olisi niin kuin palvelulupaus, että tuotitpa dataa tai käytit sitä, niin meiltä sen saat niin, että miten tässä nyt voisi sitä muotoilla. Et saa siitä harmaita hiuksia tai et joudu hankaluuksiin tai muuta vastaavaa. Se on yksi tuommoinen arvolupauksen tyypillinen piirre. No pystyykö tämmöinen data-osuuskunta tuottamaan näitä asioita jotenkin halvemmin tai helpommin saataville? Siitä tuossa jo Jyrki sanoo, mutta johtaako tämä meidät ajattelemaan, että sen pitää olla melkoisen iso sen data-osuuskunta, jos se meinaa tuottaa erityisen edullisesti niitä tuotoksia? Mä huutelen täältä vielä ihan semmoisen asian, kun tässä meidän data-osuuskuntahankkeessa on niin kuin viljelijäverkostoja ja alustavia juttuja, niin varmaan tämmöinen yhteissuunnittelu. Mä en tiedä, onko se sitten arvolupaus jopa sille yhteisön niin kuin asiakkaalle, että meillä on niin kuin se yhteinen suunnittelu esimerkiksi jostakin tuotannosta tietyllä tapaa ja pystytään niin kuin sitä kautta just sitä Jyrkin mainitsemaa neuvotteluvoimaa ehkä sitten korostamaan ja vahvistamaan asemaa. No kyllä tuo minusta niin kuin viittaa nimenomaan arvolupaukseen siitä, että jos me ajatellaan sitten sitä datan hyödyntäjää myöhemmin, niin onhan se aika huono ostos, jos ei sitä ole tuote kehitetty tai palvelu muotoiltu. Nämä on tämmöisiä nykyajan niin kuin tärkeitä ilmiöitä. Eli se on arvolupaus, että kun tilaat meiltä tai toimit meidän kanssamme, niin me tuotamme semmoista palvelua, joka on sulle vaikka heti käytettävissä tai on varmasti hyödyllistä. Tuomas, sano sinä seuraavaksi. No niin, pahoittelut muteen päällä. Sä loppui samaan aikaan, kuulekin sitä akkuja meni muteen päällä, niin hämmennyin hetkeksi. Tunsin pisto sydämessä, niin kuin sanottiin, noista suunnitteluista ja mitä tietysti tehdäänkin tuoreverkolla jonkun verran, mutta sitten toinen, mitä pohdin tuossa kanssa, niin kuin
että tämmöisessä niin kuin yhteistoiminnassa se datan vaihtuvuus myöskin sen niin kuin asiakkaan, jos ajatellaan nyt isompia kaupan asiakkaita, ja sitten se mahdollisuus niin kuin yksittäisellä tuottajalla päästä käsiin siihen, että ymmärtää sitä dataa, että se on kumminkin valtava määrä, mitä niillä asiakkailla on sitten loppujen lopuksi kumminkin niin kuin kulutuksesta ja miten käytännössä toimii, sinne voi olla hyvin vaikea päästä niin kuin yksittäistoimijana, mutta sitten kun sä alat olemaan tarpeeksi iso tai se yhteisö on niin kuin tarpeeksi iso, niin siinä kohti myös ne asiakkaat ennemmin jakaa sitä dataa sulle, koska sitten ne alkaa itse myöskin stressaa sitä, että saadaanko me tätä tavaraa, milloin sitten taas niin kuin asiakkaana se yhteisön jäsen, että se, joka kenelle se tuote menee, niin saa siitä niin kuin datan kauttakulusta enemmän niin kuin irti, mikä just tähän niin kuin suunnitteluun liittyy. Tämähän tuo hyvän aspektin tähän. Voihan olla, että dataosuuskunta, sanotaan tämmöinen tuottajien dataosuuskunta, niin se itse asiassa ei siis vaihtaa sitä siis omien asiakkaittensa dataan. Eli niin sanotusti raha ei vaihdu, vaan dataa vaihtaa. Toista kaistaa tulee tietoa, erilaista tuottajien tuottamaa tietoa sinne vaikkapa nyt kaupan käyttöön, ja taas kaupalta tulee tietoa osuuskunnalle siitä erilaisista trendeistä ja muista tämmöistä asioista, mitä ne kuluttajat arvostaa. Hyvä pointti. Entäs Terhi? Joo, no juuri tähän olisinkin tullut tähän ennakointiin, eli just sitten saa sitä dataa takaisinpäin sieltä. Esimerkiksi kaupan päästä, että pystyy ennakoimaan. No hei, hypätäänpä sitten tuohon seuraavaan. Todella hyviä. Tästä tämä lähtee niin kuin lämpenemään, koska nythän meillä on siis menossa aivoriihi, jossa pyritään saamaan vaan aika tavalla semmoisia nopeitakin ja ei välttämättä niin tarkkaan pohdittuja. Ja tässä ei sillä tavalla arvostella mitenkään, että no tuo oli nyt itsestäänselvyys. Me nimenomaan eletään nyt siitä, että mahdollisimman paljon niin on hyvä. Asiakassegmentit. Tämä on tietenkin se, joka suuntaa osuuskunnan tai minkä tahansa yrityksen panoksia. Eli tavoitellaanko me käsipalloa pelaavia yksinäisiä yli 50-vuotiaita naisia vai 20-vuotiaita koiranomistajia Uudeltamaalta vai yrityksiä Keski-Euroopasta, niin tämä on semmoinen, mikä suuntaa. Ja nyt kun oletettavasti dataosuuskunta ei sitten kuitenkaan kuluttajat, ehkä ei ole semmoisia, tai semmoinen niin kuin ensimmäisenä mielessä voi olla kuluttajatkin, mutta minkä toimialan asiakkaita tavoitellaan? Minkä kokoisia? Onko ne pieniä yrityksiä? Onko ne jättimäisiä, kotimaisia tai kansainvälisiä toimijoita? Onko ne yrityksiä vai yritetäänkö tätä myydä tutkimuslaitoksille? Tarviiko kunnat, valtiohallinto, kuluttajat, kuka tarvii näitä meidän datapalveluksia kotimaassa, Euroopassa, maailmalla? Mitkä on dataosuuskunnan asiakassegmenttejä? Ei muuta kuin huutelu käyntiin taas. Yritetään luoda semmoisia niin kuin ryhmiä, jotka olisi jollakin tavalla sisältäisi jotain yhteistä. Minä en näe nyt sitä, että jos joku, niin no, sanokaa vaan. Sillä oli käsi pystys. Markus varsinkin samasti käden pystyy. Noin yleensä kun puhutaan asiakkaista, niin ajattelisin, että saisi olla sellaisia asiakkaita, jotka ovat maksukykyisiä. Vähän kieli poskella. Mutta mä ajattelin, että ne on varmaan, niin kun, kun puhutaan näistä niin kun, maatalouteen liittyvistä niin kun, ruoan arvoketjussa toimivia tahoja. Ja siellä varmaan voisin kuvitella, että alkutuotannon tuotteita jalostavia esimerkiksi teollisuusyrityksiä. Mutta en myöskään sulkisi täysin pois sitä kuluttajapuolta. Siltä osin, kun on esimerkiksi tiloilla on myös jonkun verran suorakauppaa ja silloin se voisi ajatella, että siihen tuotteen hintaankin jo sisältyy tietty niin kuin, tieto, mitä se itse tuote on siis syönyt. No, datamielessä.
Kiitos. Jyrki Hyrmäki tässä. Panostuottajat voisi olla yksi sellainen ryhmä, mikä voisi olla kiinnostunut tästä, jos ajatellaan, että taas alkutuotannon dataosuuskunta, niin he voisi olla yksi mielenkiintoinen asiakasryhmä. Jo tässä tavallaan sitten siinä vaiheessa, kun tämmöistä dataosuuskuntaa joskus mahdollisesti jossakin muodossaan perustetaan, niin realiteetit ohjaa tietenkin siihen, että tämä asiakassegmentointi on niin kuin sanottu niin tärkeää, koska ne omat panokset pannaan sitten, jos me pystytään ottamaan tähän osuuskuntaan vaikka 100 myynti-ihmistä, niin nehän tavoittaa aika laajakin joukon, mutta kun realismi on, että se 100 myynti-ihmistä maksaa sen verran ja sitten niin se täytyy olla kohtuullisen hyvä se fokus siitä, että mitä asiakasryhmiä tavoitellaan. Mutta tuo, mä kyllä sillä lailla komppaan, vaikka Heikki sanoi, anteeksi Markus sanoi, että maksavia asiakkaita, niin nimenomaan, koska kysymyksessä on yritystoiminta, niin tämä täytyy määrittää sillä tavalla, että tämä ei ole semmoinen, tällä voi olla yleishyödyllisiäkin tarkoituksia, että tuotetaan sellaista dataa, että kuluttajat voisivat esimerkiksi olla valveutuneempia tai jotakin muuta, mutta kyllä suunta kannattaa olla sitten tämmöisessä yritystoiminnassa siellä, joille sillä on rahallista arvoa itselleen sille käyttäjälle, niin kuin tässä on mainittu. Ruoan arvoketjussa toimivat ja panostuottajat, niin on varmaan lähtökohtaisesti ihan ne keskeiset. Hypätään vaan seuraavaan asiaan, eli asiakassuhteiden hoitaminen. Nämä ei ole tässä kanvaksessa tai tässä käsittelyssä ehkä enemmänkin noudattelee aakkosjärjestelmä kuin sitä, että missä vaiheessa mitäkin pitäisi tehdä, mutta tämmöinen, mä ymmärrän sen, että jos tämmöinen tuottajien tai tässä kentässä perustetaan dataosuuskunta, niin siellä on siis luontevaa se, että on niitä datan tuottajia mukana, datan toimittajia, mutta miten sitten järjestetään se, että se saavuttaa tosiaan, minkälainen organisaatio tai ympäristö sille täytyy rakentaa, että niitä asiakkaita ylipäänsä saadaan. Toimitaanko asiakkaiden kanssa tämmöisten myyntihenkilöiden välityksellä? Annetaanko asiakkaille itsepalvelupääsy johonkin dataan säilytyspaikkaan, josta voi vaikka jollakin kuukausimaksulla tai jollakin tunnuksilla käydä noukkimassa itseään mieleiset palvelut. No, tämäkin vaatii sitä, että ne meidän itsepalveluasiakkaat tietää, että tämmöinen palvelu on olemassa. Onko meillä joku systeemi, nyt erittäin voimakkaasti puhutaan kaikista tämmöisestä tekoälyhommasta ja muusta, käytetäänkö sitä hyödyksi. Jos meillä on joku, kuvitellaan nyt, mä en ole siis tosiaankin maallikko tässä, mutta meillä kerättyy johonkin dataa, niin miksei siellä voisi olla semmoinen ohjelma, joka ilmoittelee semmoisille tahoille, jotka se oivaltaa, että näillä voisi olla käyttöä, niin se vaan ilmoittelee, että tervetuloa täältä imasemaan nyt orkkanoiden keskipituus viime vuodelta, että täällä olisi tämmöistä tarjolla. Ja tietenkin tämä on myöskin resurssikysymys, että panostetaanko ruoan arvoketjussa esimerkiksi vaikka tiettyyn osa-alueeseen vai pyritäänkö saavuttaa semmoinen mahdollisimman laaja, mutta ei niin kiinteä asiakasjoukko. Ajatuksia tästä. Minä hukkasin sen Teamsin sen tahollisen. Hyvällä on käsi ensimmäisenä pystyssä. Joo, kiitos. Tämä on
tämä on tosi niin kuin mielenkiintoinen keissi. Me moni ollaan oltu rakennus, ollaan oltu puhumassa maatalouden niin kuin dataekosysteemin rakentamisesta, mihinkä mun mielestä tämä liittyy. Eli tyyli, että tämmöinen dataosuuskunta ei jäisi yksittäiseksi saarekkeeksi irti tavallaan niin kuin kaikesta ja yrittäisi rakentaa omaa ekosysteemiä, vaan se pystyisi olemaan osa tämmöisen dataekosysteemin ohjausryhmää. Ja tavallaan tuo, ja sitä kautta niin kuin ollaan niin sanotusti siinä ekosysteemin toiminnassa mukana. Tuo, mitä mainitsitkin, että voisiko olla jokin palvelu, niin siihen taas on nämä datastrategian mukaiset datavälityspalvelut, mitä niin kuin nyt itse edustan, niin on juuri tuollainen, että sinne voidaan tehdä tämmöisiä datatuotteita ja tuoda niitä tarjolle. Ja niitä pystytään sieltä hakemaan, että tarjoileeko joku jonkun tyyppistä dataa tai voi taikka toisinpäin niin, että tosiaan tuodaan tarjolle, jos joku tarvitsisi, myös sen tarpeen voi esittää siellä. Mutta tavallaan näiden suhteiden hoitaminen voisi tapahtua nimenomaan sen niin kuin tavallaan ohjausryhmätyönä. Että se iso ekosysteemi tavallaan niin kuin edistää sen koko ekosysteemin toimintaa, jonka osana tämmöinenkin dataosuuskunta olisi. Tämä on niin kuin yksi näkemys siihen ja yksi tapa. Kiitos. Paasi. No joo, nyt jos mietitään, että meillä on dataosuuskunta tai verkosto, jolla on tämmöinen dataosuuskunta toiminnallisuus siellä omassa toiminnassaan, niin nyt tuo Jyrki vissiin viittasi tämmöiseen data-avaruusekosysteemeihin, niin sitten siinä tullaan ehkä siihen kysymykseen, jos nyt puhutaan esimerkiksi tuottajista, että ollaanko me niin kuin yksin siellä näiden niin kuin tässä ekosysteemihässäkäs, vai ollaanko me niin kuin yhteisesti ja mietitään se niin kuin periaatteessa meidän se yhteinen asiakas jonkun verkoston, niin siinä tulee just se niin kuin ehkä strateginen kohta, että miten me niin kuin toimitaan tulevaisuudessa vaikka 10 vuoden päästä tässä niin kuin toimintaympäristössä, ja siinä vaiheessa me lähdetään niin kuin hoitamaankin sitä asiakassuhdetta jo, että meillä on niin kuin vahva visio siellä ja sitten näin niin kuin edetään näissä asioissa, me tiedostetaan tämä ympäristökehitys ja sitten miten me voidaan hyödyntää ja lähteä rakentamaan sitä uutta liiketoimintaa. Eli ei välttämättä ole heti sitä niin kuin ehkä euroa siitä ehkä tulossa, mutta meillä on niin kuin strategia siellä omassa toiminnassa. Tämmöinen ajatus vaan tähän keskusteluun. Se on hyvä ajatus. Koko tämän kanvaksen pitäisi olla niin kuin semmoinen. Siinä meillä ei nyt ole sitä tuossa kuvassa, mikä oli, niin siellä oli myöskin se visio, mutta kyllä tuo on tärkeä nosto, että yritystähän ei perusteta tätä hetkeä, vaan niin sanotusti going concern, eli tästä iäisyyteen. No meidän kyvyt ennustaa tulevaisuutta on rajalliset, mutta kyllä silloin perustamisvaiheessa olisi hyvä jo ainakin hahmottaa erilaisia skenaarioita, mihin suuntaan tämä menee, ja sitä kautta tehdä sitten niitä valintoja. Puhuinko jonkun päälle, oliko siellä? No Terhi, mä jäin vaan puheenvuoron, niin. Terhi tosiaan. Joo, no mä oikeastaan niin kuin nyt hahmotan tästä keskustelusta sitä, että on niin kuin tavallaan siis melkein sanotaan kansallisen tason dataosuuskunta, joka määrittää niin kuin semmoisia yleisiä ja isoja linjoja, mutta itse ehkä niin kuin jo varmaan huomaa tuosta ensimmäisestä kommentistakin, kun mä puhuin eläinterveydestä, että mä itse niin kuin näkisin, että voi olla myös semmoisia pienempiä dataosuuskuntia, jotka niin kuin on tietyllä substanssilla liikenteessä, ja sen ei tarvitsisi olla heti niin kuin niin massiivinen, mutta sehän voi olla, että me tarvitaan 2 tason dataosuuskuntia. Ja sitten taas toisaalta nämä alemmat ja pienemmät verkostot, jotka tähän dataekosysteemiin lähtee, niin ne voi olla just vaikka esimerkiksi tuottajaorganisaatioita, eli ne on organisoitunut eri tavalla, mutta siellä kuitenkin se pohditaan sitä dataa ja datan roolia. Ja se ei silloin ehkä välttämättä ole dataosuuskunta nimellä sitten enää siinä tapauksessa, mutta just vaan niin kuin, että
et se on niinku mielenkiintoista oikeastaan nähdä, että miten se niinku lähtee, että me voi olla, että me tarvitaan niinku kahden tason toimintaa näissä. Joo, jäsenistöhän, ja sitten sehän tietenkin on hyvä muistaa, että se, paitsi yksittäiset pienet yritykset, niin ehkä tuolla sitten ihan lopussa tulee siihen, että ketä me nyt sitten halutaan tämmöiseen jäseniksi, tämmöiseen dataosuuskuntaan. Että halutaanko me ihan silkastaa niitä datan tuottajia, eli esimerkiksi viljelijöitä, vai saako siihen tulla sitten niitä loppukäyttäjiä, jolloin siitä tulee tämmöinen niin kuin vaihdannan verkosto. Ja sitten se, missä ei pystytä vaihtamaan oravan nahkoja niin sanotusti, niin sitten väliä maksetaan rahana. Mutta on iso kysymys, se resurssikysymys nimenomaan, että voi olla, että tuolla kustannuksessa siihen tulee, mutta voi olla melko varma, että se on tosiaan negatiivinen se kassavirta aika pitkä, jos joudutaan palkkaamaan henkilöitä. Tai sitten vaikka ei palkattaisi henkilöitä, vaan laitettaisiin koneet niin sanotusti töihin. No se ei ikinä ainakaan vielä tapahdu ihan ilman ihmisiä, mutta nekin on kustannuksia aiheuttavia asiakassuhteen hoitotapoja. Hypätäänpä seuraavaan. Katsotaanpa tuosta välillä Jyrkillä kelloa. Jyrkillä oli käsi pystyssä ja Matilla oli vielä sen jälkeen. Joo, no niin. Otetaan ne kommentit ja sitten pidetään se 5 minuutin tauko. Joo, kiitos. Ketkä on dataosuuskunnan asiakkaita, mutta toisaalta myös, että tai jäseniä, mutta voiko miettiä sitä, että minkä jäsen dataosuuskunta on. Että tuossa mitä aiemmin viittasin siihen niin kuin dataekosysteemin ohjausryhmään tai tämmöisen maatojen data-avaruuden ohjausryhmään, niin et miettii sitä, että miten nyt alkutuottajia, joita on lukuisa määrä, niiden ääni kuuluisi siellä ohjausryhmässä tehokkaasti, niin tietenkin siellä voi olla etujärjestö, mutta siellä voi olla yhtä hyvin näitä dataosuuskuntia edustettuina. Mutta sitten pitäisi miettiä se, että varmistetaan se perustamiskirjalla ja liittymissopimuksissa niin, että tavallaan tämä mahdollistuu tämmöinen osuuskuntajäsenen niin kuin mukaantulo ja edustus sinne. Eli tavallaan silläkin silmällä ja korvalla seuraan tätä keskustelua, että nyt kun me niitä sääntöjä ja perustamiskirjaa ja näitä liittymissopimuksia tehdään, että se mahdollistaa sen, että tämmöistä dataosuuskunnasta pystyisi tulemaan sinne mukaan. Koska nähdään kuitenkin niin sinne tulevaisuuteen, että nämä olisi ihan tärkeitä toimijoita. Mut niin kuin molempiin suuntiin se peli, että saadaan myös sitten palautetta, että miten niin kuin porukka näkee sen, että onko dataosuuskunnan paikka tuommoisen dataekosysteemin ohjausryhmässä. Kiitos. Se oli Matilla vielä. Joo, kiitos. Ylempänä Matti täältä Ilmajoelta, niin sellainen justiin kiinnitin tuon huomiota, mitä tuossa aikaisemmin, mä en tiedä tuliko se Terhiltä vai keneltä se justiin, että se, että sinänsä aika puhutaan on dataosuuskuntahanke, niin sinänsä ei tähän osuuskunta-asiaan ehkä kannata rakastua, koska se on jo olemassa olevia kollektiiveja tässä niin kuin tuottajien keskuudessa, missä sinänsä se niin kuin asioita voi toteuttaa, mutta se, että justiin se vaatii sitä mielenmallin muutosta tai se mielenmallin laajentamista siihen, että ymmärtämään se, että on sitä dataa, mitä niin kuin välistä antaa aika helposti ja ilmaiseksi eteenpäin, mikä niin kuin ei ole oman edun mukaista. Tässä kohtaa erinomaisen paljon kiitoksia ja vielä kannustusta siihen, että nyt kello on 10, niin 9:55, niin jatketaan tätä ideariihtä näiden Canvaksen otsikoiden alla. Ja vaikuttaa siltä, että me saadaan siihen hyviä pointteja. Tämä viimeinenkin kommentti nyt, että ei kannata
rakastua, niin se on erittäin tärkeä pointti. Että aina mennään niin kuin tarkoitus edellä eikä muoto edellä, ja siksi esimerkiksi tässä esityksessä ei ole niin kuin otettu yhtään esille sitä, että miten osuuskunta perustetaan tai muuta. Että ne on sellaisia asioita, jotka on niin kuin tekniikkaa, ja myöskin se, että jos siihen valitaan joku muu yhteisömuoto, joka palvelee sitä dataa osuuskuntaa, niin sekin on ihan ok. Mutta tietenkin mun nähäkseni osuuskunta toimisi oikein hyvinkin tässä. Ei kannata tietenkään rikkoa semmoista, mikä on jo olemassa. Mutta hei, nyt tosiaan 5 yli 10, tai itse asiassa 6 yli 10, kun halusin vielä tuossa pulista, niin 6 yli 10 sitten jatketaan. Peukkuakin nousee sieltä. Hypätäänpä seuraavaksi sitten tähän kaiken liiketoiminnan kannalta edelleen olennaiseen kysymykseen, kanavat. Eli jakelukanavat tai myyntikanavat tai millä nimellä sitä sitten halutaan. Ja se tietysti kilpistyy kysymykseen, että miten datapalvelutuotteet saatetaan asiakkaan saataville. Ja tätä on jo tässä hiukan onneksi sivuttukin noissa kommenteissa. Haluaako osuuskunta ainakin jollakin aikavälillä, kun visiona se, että se on niin laajamittaista toiminta, että voi olla oma myynti- ja palveluverkosto. Annetaanko se jonkun kumppaniin jaeltavaksi, joko raakana tai jalostettuna. Varmasti luontevaa, että sähköisiä kanavia käytetään erityisen paljon tämän tyyppisessä tuotteessa. Mitä ajatuksia tämä jakelukanavat tai se, kuinka tuotteet, palvelut saadaan asiakkaan saatavalle, ne herättää tässä kontekstissa. Jyrkillä on käsi pystys. Kiitos. No yksi kanava ainakin on nämä datavälityspalvelut. Niiden tarkoitushan on, tai mikä meilläkin on tämä. No niin, mulla on pätki vähän näköjään yhteys. Niin, eli tosiaan datavälityspalvelun tehtävä on sen datan luoda ne datan ja palveluiden markkinat ja tarjota markkinapaikka. Eli että nämä palvelut olisi siellä mahdollista laittaa esille, ne voi sieltä tilata, voi tehdä tarvittavat luvitukset ja kaikki olisi niin kuin reilun datatalouden ja tämän EU-regulaation mukaista ja sopimukset liittyy tähän settiin, niin tavallaan toi on ainakin yksi ihan keskeisiä kanavia. Kiitos. Haluaako joku haastaa, että me haluamme myydä meidän oman datamme itse? Tuohon on pakko tarttua. Datavälityspalvelussakin kaikki myyvät oman datansa itse. Et se on se Data Governance Act, joka säätelee datavälityspalvelujen toimintaa, niin se kieltää datavälityspalvelulta kaiken intressin siihen datan sisältöön. Et me vaan tehdään puitteet ja ekosysteemi saa sitten toimia. Hyvä tarkennus. Koitin vähän tältä härnyttää, mutta se oli hyvä tarkennus, koska onnistui. Koska datavälityspalvelu ei poista kaikkia niitä dataosuuskunnan kanava- tai myyntikysymyksiä, vaan se tarjoaa puitteet sille, eikö vaan? Kyllä, pitää löytyä kumppaneita ja juuri näin. Joo. Sitten Pasi. No varmaan tämä on nyt sitten sen osuuskunnan tai tuottajayhteisön verkoston niin kuin toimintaa, että miten he sitä itse niin kuin miettii, että onko niillä niin kuin jotenkin keskitetty se toiminta sitten siitä
oman verkoston niin kuin ulkopuolelle. Ja sitten varmasti yksi niin kuin ihan kantava peruste, tietenkin tämä on nyt osittain vähän semmoista myöskin spekulointia, mutta yksi kantava peruste tämmöisen osuuskunnan tai muun yhteisön perustamillehän on nimenomaan se, että ne, jotka sitä, no varmasti erityisesti alkutuotannossa, mutta missä tahansa muussa toiminnassa, jos sitä dataa syntyy, niin heillä ei ole yksin mahdollisuuksia, siis resursseja, aikaa, osaamista, tehdä sille datalle muuta kuin tavallaan tuottaa se. Ja siinähän tämä nimenomaan astuu, tämä tämmöinen yhteinen tekeminen kuvio. Joo, saanko mä jatkaa suoraan tästä, vaikka Jyrkille näyttää käsi olevan pystyssä? Jatka vaan. Jos mä niin kuin olen ymmärtänyt tämän data-avaruuden oikein, niin sitten tuolla niin kuin me voidaan myös tosissaan sopia tuolla dataosuuskunnassa esimerkiksi se toimintatapa. Välttämättä se dataosuuskuntahan ei tule sitä dataa niin kuin keräämään, vaan että me sovitaan ne pelisäännöt, että näin nämä asiat hoidetaan ja sitten sieltä esimerkiksi tuottajat pystyy sen luvituksen kautta sitten sen kolmannelle osapuolelle luvittamaan ne yhteisesti sovitut asiat. Et silloin se mennään niin kuin tämmöiseen hajautettuun niin kuin arkkitehtuuriin ja nyt me puhutaan niin kuin tämmöisistä kyberturvallisuusasioista ja bla bla bla. Eli ajatteletko niin, mä sanon vielä ennen kuin menee seuraavalle tähän väliin, niin ajatteletko niin, että jokainen datan tuottaja myöskin sitten itse säilyttäisi sen ja tavallaan datan tuottaja, joo, datan tuottaja säilyttää, mutta me voidaan dataosuuskunnassa niin kuin pohtia se, että miten me se jaetaan sille, että ei se välttämättä ole siellä meidän dataosuuskunnan pilvessä, vaan että me sieltä tilatasolta sitten sovitun mekanismein, yhteisesti sovitun ajatuksiin esimerkiksi teollisuuteen teen sen tietyn dataluovutuksen sille teollisuuden kumppanille. Et se dataosuuskunta ei lähde niinku rakentamaan mitään valtavaa niinku pilvipalvelua sinne. Ja sehän me sitä alkaa maksamaan yleensä. Joo. Jyrki. Joo, kiitos. Itse asiassa juuri tuohon liittyen, niin ajattelin sen verkoston nostaa yhdeksi kanavaksi, että koska tässä on kahden tyyppisiä asiakkaita dataosuuskunnan näkökulmasta. Ne omat jäsenet on asiakkaita niille palveluille, mitä dataosuuskunta vaikka kumppaniverkostonsa kanssa tuottaa, niin ne pitää saada ne tiedoksi niille jäsenille. Ja siinähän toimii tämä verkoston, nyt kaikki FMIS ja IoT-palvelut sun muut, ne saadaan sielläkin niin kuin esille. Sitten se toinen asiakashan on sitten se, jos sitä tehdään se datatuote, niin nyt sitten se teollisuus. Että pitää, tavallaan on erilaisia asiakkaita, niin toi verkosto itsessään on tämmöinen aika monikanavainen kanava. Eli kun puhutaan sitä dataekosysteemistä. Hyviä nostoja. Jos ei tästä tule enempää kättä pystyyn, niin sitten hypätään tähän resursseihin. Ja tässä nyt vähän niin kuin pyöritään, totta kai siinä tämä kanvas onkin hyvä, että se niin kuin tuo eri näkökulmista ikään kuin samaa kysymystä esille. Ja tuossa äskenkin jo vähän vastattiin siihen, että hankkiiko osuuskunta tämmöiset fasiliteetit vai hankkivatko datan tuottajat fasiliteetit, kuka hankkii nämä tämmöiset aineettomat tarpeet, mistä tarvitaan myyntihenkilökunta, tarvitaanko teknologista osaamista henkilökuntaa. Yritetäänpä saada tähän nyt listaan muutamia semmoisia, verkostotkin nostettiin ja se on nykyliiketoiminnassa yksi ihan keskeinen resurssi. Jos me saataisiin tähän semmoinen, että jos me kuvitellaan tilannetta, ollaan perustamassa dataosuuskuntaa, niin minkä tyyppisiä resursseja me siihen tarvitaan? Ja sitten kun tuossa on noita jo aika lailla lueteltu, niin
jos niitä pystyy nimeämään tai niin kuin vielä tarkentamaan, syventämään sitä, että mitä ne olisi, niin sitten voi sitä kautta hahmottaa esimerkiksi kustannuskysymyksiä ja semmoisia. No Pasi Suomi aloittaa täältä, että mun mielestä tarvitaan niin kuin osaamista. Et niin, ja sitä niin kuin resurssia lähtee rakentamaan tätä ekosysteemitoimintaa. Ja sitten siihen päälle tulee sit niin kuin no kaikki seuraavat kohdat. Et se osaaminen ymmärtää jotenkin se osaaminen tässä toimintaympäristössä. Onko sulla ajatusta siitä, että kerääkö osuuskunta työsuhteiseksi tämmöistä osaamista vai ostaako se joltakin tutkimuslaitoksilta sitä vai tai yrityksiltä vai miten tuo olisi järkevää toteuttaa? No, kattelee tätä AgriHubin niin kuin esimerkiksi tarjontaa tuolla, kun sitä informaatiota on joka puolella pitkin ja sitä on niin kuin paljon saatavilla, niin sitten se pitäisi niin kuin pystyä niin kuin siihen omaan toimintaan niin jotenkin integroitumaan, että se niin kuin alkaisi konkretisoitumaan ja sitten se keskustelu siellä sen oman verkoston toimijoiden kanssa, niin miten mä nyt sanoisin. Varmaan olisi aika hyvä, että se olisi siitä omasta porukasta. Ehkä jotkut muut osaa tähän paremmin kommentoida. Sitten Anne. Joo, mä tuohon osaamiseen jatkaisin vielä, että tämä myyntihenkilökunta mun mielestä niin kun kannattaisi pitää sisällä semmoisen myynnin ja markkinoinnin ja viestinnän ammattitaidon, koska sitä voi nyt kehitellä kaiken näköistä kivaa keskenänsä ja se on suomalaisilla hyvin tyypillistä, että mitään ei kerrota, mutta siellä vaan puuretaan, mutta se, että osataanko asioita niin kun mainostaa, että tulkaa tänne ja me ollaan tosi hyviä. Niin se yksinkertaisesti kyllä vaatii vielä ihmistyövoimaa ja sitten semmoista ihmistyövoimaa, joka osaa sitä dataa hyödyntää ja somettaa, estoittaa ja käyttää kaikkia mahdollisia kanavia sen viestin niin kuin perille viemiseksi. Se on kyllä bisneksen edellytys, että nykyisin, jos ei sitä ole, niin ei kannata yrittää bisnestä. Eli vähintäänkin niin kuin omassa henkilökunnassa tai semmoisessa osuuskunnan tai tämän yhteisön välittämässä vaikutuspiirissä pitäisi olla ainakin tuo osio. No näin mä ajattelisin, että itse olen semmoisen Uudenmaan ruokaosuuskunnan hallituksessa ja kyllä meillä nyt on sitten perjantaina tämmöinen viestintätyöpaja oikein, missä me mietitään, että miten me oikeasti kerrotaan ja paketoidaan ja löydetään ne asiakkaat ja tehdään yhteistä hyvää. Ja on todettu, että ei tämä liiketoiminta vetää millään konstilla, jos meillä on kiva tuote, mutta kukaan ei löydä meitä. No, se on kyllä varmasti totta. Ja Jyrki, annetaan. Kiitos tuosta osaamisesta, niin koska tämä on dataosuuskunta toimii tuolla kuitenkin niin kuin datatalouden puolella, niin ja nyt me tiedetään, että ollaan siirtymässä alustataloudesta verkottuneeseen datatalouteen. Sen osaajia ei ihan joka oksalta löydy, niin siihen pitäisi vain saada tyylin kasvamaan. Varmaan omasta porukasta täytyisi olla semmoiset henkilöresurssit, jotka alkaa ymmärtämään sitä verkottunutta datataloutta, koska siihen taas liittyy tämä kumppanoituminen ja se, nämä resurssien käyttö niin kuin ihan oleellisesti, että nimenomaan kaikkea ei pidä alkaa yrittääkään tekemään itse, vaan käyttää sitä ekosysteemin resursseja ja yhtenä oleellisena mun mielestä siellä olisi nämä neuvontaorganisaatiot, mitkä pitäisi saada tähän mukaan.
koska ne on sitten se olemassa oleva resurssi, mikä keskustelee jo niin kuin alkutuottajien kanssa. Ja tavallaan tämä moottori pitäisi saada nyt toimia ja tukemaan tätä alkutuotannon datataloutta. Tarviiko tämmöinen dataosuuskunta jotakin tämmöistä konesalia tai mitä ne oikein on, niitä palvelinhalleja, vai ostetaanko ne sitten jostakin vaan muualta? Onko tässä mitään fyysisiä resursseja, mitä tarvitsisi edes ottaa huomioon niin kuin siinä perustamisvaiheessa, että tämmöiseen meidän tarvii käyttää varoja? Ehkä ei semmoiseen ole tarvetta. No mä ehkä suoraan täältä Pasi kommentoisi silleen, että joka tapauksessa niin kuin siellä on sitä jonkinpoista pilvi-infrastruktuuria varmaan jokaisella. Sitä varmaan pitää niin kuin hyödyntää. En osaa sanoa sitten teknisemmin. No jos Jyrki saa huudella tältä väliin, niin mä näkisin, että ei ole välttämätöntä ja pitäisikin välttää, että tarttisi tuommoista, vaan se olisi enemmänkin niin kuin sen ekosysteemin johtamista, se touhu ja hyödyntämistä. Lisenssejä varmasti tarvitsee, että pääsee siihen niin kuin osalliseksi siihen dataliikenteeseen ja tekemään luvituksia ja tavallaan niin kuin toimijaksi siihen dataekosysteemiin, että ei ole pelkkä niin kuin juridinen ulkopuolinen jokin asiantuntijaorganisaatio tai tämmöinen osaajaresurssi, vaan olisi vaan oikea toimija siellä dataekosysteemissä. Niin varmasti datavälityspalveluun pitää olla pääsy ja tavallaan toimijana siellä. Ja sitten mahdollisesti lisenssejä joihinkin muihin olemassa oleviin järjestelmiin. Se tulee vaatimaan myös hiukan erilaista niin kuin käyttäjähallintaa tuonne, jos me otetaan vaikka FMIS, niin dataosuuskuntahan voisi olla yhden FMIS:n asiakas, johon se voisi luvitettuna ottaa isompaa tilannekuvaa ja luvittaa siitä eteenpäin, niin kuin on sovittu. Niin tavallaan tämmöisessä, ja voi olla niin kuin useampiakin FMIS:iä, mitä se käyttäisi, tai ehkä jotain muita järjestelmiä, mutta ne olisi niin kuin olemassa olevia, jolloin oltaisiin lisenssi niin kuin tarpeissa. Oliko Annella jotakin? Sulla oli käsi pystyssä äsken. Ei, se oli jäänyt vahingossa. Joo. No Pasi vielä kommentoi täältä semmoisen heittää tähän tämmöisen ajatuksen, että mun mielestä on niin kuin kaksi niin kuin tasoa. On se niin kuin dataosuuskunnan yhteisöllinen data, mitä niin kuin siellä yhdessä pohditaan ja mitä se vaatii. Ja sitten niin kuin tulevaisuudessa on tämä, että miten nämä jotkut datavirrat lähtee sieltä tuotannosta teollisuuteen kautta sitten ulkomaan vientiin. Eli olisiko niin kuin kumppanuudet myös resursseja? Varmaan joo. Vientiagentuurit ja tämmöiset. Miten tämmöinen advisory board-ajattelu, että voisi käyttää jotain tämmöistä ei-palkattuna dataosuuskunnalle, vaan jotain asiantuntijaboardia. Niitä ilmeisesti teollisuudessa on ollut tämmöisiä advisory boardeja käytössä, kun esimerkiksi vientiä on pyritty rakentamaan. No, kyllähän varmasti tämmöisessä. Tietenkin sillä osuuskunnan tai osuuskunnan hallituksella tai millä tavalla se siellä se hallinto järjestetään ja johtaminen järjestetään, niin sillä on oma roolinsa, joka voi koostua erilaisista, mutta niin kyllähän nämä tämmöiset sen muodollisen hallituksen ohella toimivat erilaiset neuvoa antavat elimet, niin on varmaan tämmöisessä uuden tyyppisessä liiketoiminnassa niin ihan paikallaan ja on tietenkin ymmärrettävää, että
että välttämättä tämän osuuskunnan jäsenkunta ei ole niin kuin datan ammattilainen tai vientitoiminnan ammattilainen tai jonkun muun, niin silloinhan nämä on ihan selkeitä semmoisia niin kuin johtamiseen liittyviä resursseja nämä. Tämmöinen voisi itse asiassa niin kuin ammattilaisten kiinnostua. Siitä sehän on aina se vähän, että mistä semmoisen sopivan advisory boardin löytää, ja tietenkin silloin on, täytyy olla riittävä kiinnostava tavallaan tarina, että ihmiset haluaa käyttää siihen aikaa ja osaamistaan, niin olisi kyllä hyvin kuvitella, että tämmöinen niin kuin alkutuottajien tai tämän viiteryhmän dataosuuskunta olisi jotakin semmoista, mitä haluaisi olla rakentamassa erityyppiset ammattilaiset. Yhtä kaikki tämä näyttää tämä osaaminen olevan se, mikä, että niinkään ei huoleta se, että eikö näitä saisi näitä käytännön asioita järjestettyä ja muuta, mutta ihan erittäin hyvä lopputulema. Hypätäänpä seuraavaksi sitten tähän tämmöiseen ydintoimintoon, joka toivottavasti herättää. Mikään yrityshän ei voi tehdä ihan kaikkea kaikille, joten silloin täytyy miettiä ne, että mihin meidän kannattaa aina rajallisia resursseja käyttää. Resurssit on siis aina rajalliset. Koskaan ei voi olla käytettävissä niin paljon, että niitä olisi liikaa. Ainakaan pitkällä tähtäyksellä, koska sehän johtaa siihen, että resurssien käyttö ylittää ne hyödyt, niin silloin toiminta ei ole kannattava. Hallinto täytyy järjestää, se on ehkä muodollinen, mutta hallinto on sitten parhaimmillaan myöskin toki se liiketoimintaosaaja. Kerääminen, no tuossa on esitetty, mä olin itse asiassa hiukan lukittautunut, ja ihan hyvä, että Pasi taisi korjata sen mun ajatuksen siitä, että mä olin jotenkin lukittautunut siihen, että tämä osuuskunta nimenomaan se keräyspaikka, mutta itse asiassa eihän se niin tosiaankaan välttämättä ole, ja silloin se myöskin se hallinnan tai omistuksen kysymys isoilta osin ratkeaa, jos se säilyykin se datan tallentaminen sitten sen tuottajalla siellä alkupäässä, niin sehän todellakin täysin toimii siinä portsarina, että kuka sinne pääsee ja millä hinnalla. Osuuskunnalle jääkö silloin osuuskunnalle hallinto, datan kerääminen, tallentaminen, jalostaminen, myynti? Mitkä on niitä osuuskunnan ydintoimintoja, jos nyt ei ajatella jäsenten asiakassuhteiden hoito? Mitä on tämmöisen kuvitteellisen dataosuuskunnan ydintoiminnot? Jyrkillä on käsi ensimmäisen. Kiitos. Mä koitan Suomen Pasilta viedä nyt sanat suusta. Liiketoimintamallien kehittäminen näille niin kuin jäsenille, niin kuin alkutuotannon liiketoimintamallien kehittäminen ja sen tavallaan niin kuin sen arvon, miten tehdään datasta lisäarvoa alkutuotannon, niin tämä voisi olla semmoinen yksi keskeisistä. Mun pitäisi nyt kommentoida ilmeisesti tähän. Varmaan aika keskeistä se ydintoiminto tosissaan, että sieltä tulee se liiketoiminta edellä mennään, että tästä on paljon puhuttu dataosuuskuntahankkeessa, että ei vaan niin kuin, että nyt hypetetään, vaan että tästä täytyy saada niin kuin konkreettista hyötyä, että minkä takia näitä asioita tehdään. Voisiko tämä mennä niin, että jos dataosuuskunnassa mietitään niin kuin liiketoimintamalleja, että miten, ja sitten ne veisi konkretiaan, että me tarvitaan noita datoja, niitä löytyy noilta palveluntarjoajilta, niin ne myös toimisivat sellaisena niin kuin yhteisenä äänitorvena niihin palveluntarjoajiin, itse asiassa mitä aiemminkin viittasin, että hei, teiltä tarvittaisiin tämmöistä, teiltä tuommoista, teiltä tämmöistä, eli niin tavallaan niin kuin järjestelisi ne lisäarvopalvelut niille omille jäsenilleen. Silloin se tuottaisi ihan konkreettista lisäarvoa niille jäsenille ja tavallaan asiat toteutus. Versus, että tällä hetkellähän yksittäiset maatalousyrittäjät lähettää viestejä paljon tarjoajille, että voisiko saada tämmöisiä ominaisuuksia ja tämmöisiä.
Ja niinhän ei voi ohjelmistoja kehittää, että se tarvitsee sen riittävän ison käyttäjäkunnan ja tarpeen. Mä huudan tähän väliin, että olisiko sitten, jos se kerää eri palveluntarjoajalta sitä dataa, niin voisiko sitten kans sovittaa ne eri datapaketit yhteen ja sitten kans validoisi. Se on ihan käypä. Tuon pitäisi tapahtua siellä datavälityspalvelussa. Se on tavallaan yksi meidän leipää, että se pitäisi tapahtua siinä vaiheessa. Mä vielä huutelen tästä, että on niin kuin se okei, se hallinto varmaan miettii sen, ne myös ne liiketoimintakuviot sen jäsenistön ja toimijoiden välillä. Ja sitten siellä niin kun hallinnossa varmaan se niin kun työjako siitä, että jos meillä on vahvuuksia, niin me voitaisiin niin kun siellä yhdessä pohtia sitä, että ketkä tekee mitäkin. Toi hallinto, mikä tuossa keskellä on, niin se on varmaan se aika ydinkohta. Ainakin jotenkin, niin kuin itsestä tuntuisi. Joo, ja kyllähän hallinto tuossa ilman muuta, se ei viittaa pelkkään siihen ja oot ihan oikeasti, se ei viittaa semmoiseen byrokraattiseen pelkästään, että tehdään pöytäkirjoja ja muuta niin kuin tämmöistä lainmukaisuustoimintaa, vaan myöskin sitä, siihen koostuu sitten siitä strategisestakin johtamisesta. Mutta aika hyvä tuota tuo. Saanko Pauli vielä yhden, että voisiko sen edustuksen siellä dataekosysteemin ohjausryhmässä nostaa ydintoiminnoiksi? No siis ainakin nostetaan se tuohon ylös, ja jos sen osuuskunnan rooli tässä tulee olemaan tämmöinen näin, että se siis tuohon on ihan älyttömän hyvä tuo, että tämä osuuskunta tarjoaa ne liiketoimintamallit. Eli käytännössä sille datan tuottajalle jää se. Kysymys on siitä, että me sen dataosuuskunnan pitää poistaa niiltä jäseniltään semmoisia murheita, että se datan kerääminen ja myyminen ei ole niinku semmoista pelkkää kulua ja vaivaa aiheuttavaa, vaan sieltä pitää tulla niinku se just tämä liiketoimintamalli, että tee näin ja näin. Että keräile tuomosta ja tuomosta dataa, mä nyt vähän oikaisen tässä, niin me sitten keksitään sille, tai ei me keksitä, vaan meillä on jo tiedossa, että tuomosta sitä tarvitaan. Tuota kun tuotat, niin siitä tulee sulle hyötyä. Silloinhan se parhaimmillaan, eihän se oikeastaan se datan kerääminen sinne jonnekin palvelimelle, niin sehän ei ole, sen olette ihan oikeassa, että sen voi hoitaa jokainen itsekin. Se, että siitä sitten muodostuu jotakin toimintaa, niin silloin rupeaa tulemaan sitä vaivaa. Täytyy soittaa jollekin, että minkälaista dataa haluat minun keräävän, sitten täytyy soittaa, että no nyt sitä olisi, että haluatko ostaa. Ja ehdottomasti tuon osuuskunnan tehtävänä on nimenomaan se, että tämä koko porukka on edustettuna sitten siellä, missä tämä tarvitaan, missä pitää olla esillä. Hypätäänpä seuraavaan. Joo, okei, no niin. No, nyt ihan pikaseen, kun toi Jyrki nyt haastoi tuossa niin kuin Pasia, niin nyt puhutaan ehkä sit siitä, että meillä on se niin kuin osuuskunta, tuottaja, organisaatio, yhteisö, niin sitten siellä on varmaan ne jäsenten väliset yhteiskehittämisen tavoitteet. Että miten me nyt sitten lähdetään näitä liiketoimintamalleja, että ei se vaan ole pelkästään se osuuskunnan johto, mikä niitä miettii, vaan sitten siellä pitää olla ne jäsenet mukana. Että sitten puhutaan niin kuin yhteiskehittämisestä sen organisaation sisällä. Joo, ihan totta. Siis jäsenet antaa sen suuntaviiva, että mihin me mennään, vaikkapa se, vaikkapa sitten se advisory board tavallaan
tulleekin osittain ulkopuolelta, niin täytyy sen tulla sille toimivalle tai tälle tämmöiselle johto operatiivista toimintaa pyörittävänä, niin sen täytyy tulla niin kuin myöskin sitten sieltä jäsenten suunnasta. Että ei jäsenet ei ole vaan semmoisia niin kuin tämmöisiä automaattisia tiedontuottajia, joille annetaan ohjeita, niin sitten vaan robottina sitä tuottaa, vaan tuota, se täytyy tulla sieltä se syöte, että minkä tyyppistä toimintaa tehdään. Nyt me hypätään seuraavaan. Näitähän pystytään sitten lisäämään. Tätäkin on nyt hiukan tässä jo pyöritelty ja itse asiassa on huomattu, että yksi ydintoiminnoista on keskeisten kumppaneiden hankkiminen. Myynti, muut dataan keräävät. Onko semmoinen, löytyykö semmoista lisäarvoa, jossa tuota, vaikkapa alkutuottajat keräävät jonkun tiedon ja sitten siihen yhdistetään joku tieto jostakin, vaikka nyt sää tai muut luonnonolosuhteet tai mikä hyvänsä ja niitä yhdistetään. Onko ne semmoisia kumppaneita? Tarvitaanko kumppaneita tuon datan itsensä käsittelyyn tai hallinnointiin tai myymiseen? No tässä nyt on tullut jo esille nämä välityspalvelut. Tarvitaanko kumppaneita suojaamiseen ja valvomiseen? Voidaanko näitä nyt nimetä? Jos ei nyt ihan suorastaan niin toiminimenä, niin ainakin ryhmänä, mitä kumppaneita tarvitaan. Vai onko tämä tähän jo tavallaan vastattu tässä aikaisemmissa keskusteluissa? Aasilla oli siellä. No ihan semmoinen, että kun puhutaan ekosysteemistä ja sitten sen verkoston toimijat, niin heillä on varmaan se oma toimintaympäristö ja siellä ne toimivat niin kuin ohjelmistot, niin siellä varmaan on se niin kuin osuuskunnan jäsenen oma toimintaympäristö, missä pystytään tekemään jotain asioita ja sitten vaikka esimerkiksi toimittamaan jonkun tietynlainen datapaketti sitten taas sit vaikka yhteiseen toimintaan tai jotenkin siihen yhteiseen myyntiin. Tämmöinen pointti tähän alkuun. Osahan näistä kumppaneista on semmoisia tiiviimpiä ydinkumppaneita ja osa on sitten aina vähän siellä ulkokehämmällä, esimerkiksi tuommoinen oikeuksien suojaaminen ja valvominen, niin sehän on aika tavallaan niin kuin ostettava, markkinoilta ostettava palvelu. Tietenkin sielläkin sitten osapuolten tuntemus toisista ja toimintatavoista kasvaa ja se syvenee se kumppanuus ihan noissa peruspalveluissakin, mutta Jyrkillä oli. Kiitos. Kyllä mä nostaisin tuon palveluntarjoajakentän niin kuin ihan kokonaisuudessaan, että niin kuin kumppaneiksi, koska sitä kautta ei tarvitse itse tuottaa niitä palveluita, koska heillä on intressi tehdä siihen, kun tekee niiden kanssa yhteistyötä. Ja sitten tämä neuvontaorganisaatiot niin samalla tavalla, että se on sekä resurssi, mutta tuon kumppanuuden kautta. Ja ehkä joku semmoinen, millä dataosuuskunta katsoisi tulevaisuuteen, niin sekin täytyisi varmistaa, että se on tavallaan niin kuin pysyy niin kuin tässä muutoksessa mukana, kun nyt muutos on tosi nopeeta, niin varmistaa se, että sillä on semmoisia kumppaneita, jotka niin sanotusti nostaa lipun pystyyn, kun tapahtuu tai on tapahtumassa jotain tosi tärkeää, mihin pitää reagoida. Hyvä pointti. Siis tuokin on hyvä pointti siinä mielessä, että ei kerätä semmoista eilisen dataa. Jos ei ole käsiä pystyssä, niin mä hyppään aika nopsaan. Meillä selvästi kello käy tässä. Tämä on tärkeä, ehkäpä tärkein pohdittava asia, koska yritystoiminnan suunnittelussa suunnitellut menot tuplaantuvat ja suunnitellut tulot puolittuvat.
Ja nyt jos tämä kassavirta, mitä on suunniteltu näistä saatavan, niin ei ole sillä tavalla ainakin suunnitteluasteella validia tai perustuu johonkin järkevään tietoon, niin mitä tahansa yritystoimintaa voidaan sitten jollakin aikataululla ryhtyä niin sanotusti kuoppaamaan. Osaako joku sanoa, onko tämmöisessä dataa liiketoiminnassa niin määritettävissä, että tämä maksaa euron kilo tai euron x yksikköä tai miten se tässä tämä rahavirta muodostuu. Tietenkin pitää erottaa se, että on erikseen niin kuin kannattavuuslaskelma ja sitten kassavirtalaskelma. Kannattavuus on sillä tavalla enemmän niin kuin muodollinen, ja kassavirta on sitten vaan se, että milloin rahaa tulee ja milloin rahaa lähtee. Ne molemmat on tärkeitä, mutta varsinkin alkuvaiheessa se korostuu se, että milloin sitä rupeaa tulemaan niin paljon sisään ja sopivassa aikataulussa sitä rahavirtaa, että ulos menevä virta ei tukeuta sitä yritystä. Olisiko siellä jollakin esimerkkejä, joka olisi myynyt dataa jonnekin tai jotakin, että miten se muodostuu? No joo, Markuksella. Joo, kiitoksia. En ole myynyt dataa, ja mä luulen, että aika harva on sillä tavalla vielä päässyt sen kokemaan, että olisivat saaneet siitä ihan riikuivaa niin kuin rahaa. Ja tavallaan tähän varmaan niin kuin on niin kuin yksi semmoinen niin kuin ihan keskeinenkin asia, että kun Pauli kysyi, että onko silloin kilohinta vai hinta per bittiä tai miten tuo menee, niin tämä on juuri niitä asioita, minkä niin kuin oikeastaan niin kuin vaatii vielä niin kuin tarkemmatkin neuvottelut ja keskustelut niiden osapuolten välillä. Siitä on niin kuin selkeästi ollut esimerkkejä, että esimerkiksi sellainen tuottaja, joka on myynyt, otetaan tässä tapauksessa viljaa, jossa on ollut datan kautta osoitettavissa, että sillä on tiettyjä ominaisuuksia sillä kyseisellä myyntierällä, liittyy vaikkapa alkuperään tai vaikka hiilijalanjälkeen tai tällaisia, niin ne ovat saaneet sitä tuotteesta korkeamman hinnan sitä kautta, että siinä se data saatavilla. Ja nythän sitten varmaan tulee se, niin kuin sen kysymys siitä, että millä tavalla tämän niin kuin, jos tällaisella niin kuin mallilla menee eteenpäin, niin miten sen niin kuin datan tuoman lisäarvo sitten erilaisissa tuotteissa voidaan niin kuin osoittaa sille niin kuin tuotteelle ja jyvittää siitä, jos se tällä tavalla muodostuisi se niin kuin logiikka siihen hinnoitteluun. Mutta siinä varmaan on niin erilaisia malleja, ja toi on mun mielestä semmoinen paikka, missä niin kuin oikeasti niin kuin, hyvä niin kuin hakea niitä esimerkkejäkin, mitä löytyy ehkä maailmaltakin, että miten se on. Että mä itse en usko, että pelkästään tämmöinen niin kuin oravan nahkakauppa on se, mikä riittää ja tyydyttää datan tuottajia, että he saavat jotakin muuta dataa tilalle tai tällaista. Toki silläkin tavalla voidaan ehkä kehittää sitten tämän kyseisen yrittäjän vaikka liiketoimintaa. Kiitos. Tuomaksella oli käsi pystys. Joo, ei ole kans datan myynnissä semmoista kokemusta, mutta on semmoista, että asiakkaat kyllä myy sitä omaa dataansa. Osa enää yleensä itse asiassa mallit, mitä on, niin tämä on ihan niin kuin nyt uutta, että on tullut tämmöistä tavallaan tarjottu, niin se on ihan, että sä periaatteessa tilaat sen dataan, että sä voit, niin kuin, asiakkaat on alkanut ymmärtämään, että heillä on aika paljon kerääntynyt esimerkiksi kuluttajista tietoa, niin nyt alkaa olla sellainen vaihe, että sitä pystyy, ja silloin sä tavallaan, niin kauan kun sä pääset sinne, niin sun pitää niin kuin maksaa semmoista, että kuukausitilaajana sille datalle. Tuossa oli
tuossa oli hyvä pointti tuossa Markuksenkin puheenvuorossa, koska se on aika se on niin kuin aika perustavanlaatuinen kysymys, että nyt kun me ollaan tässä, niin kuin, tässä päässä sitä dataketjua, eli niin kuin alkutuottaja päässä, niin käykö nyt niin, että tai onko riskinä, että käy niin, että meidän asiakkaamme vaativat, että meidän tuotteemme sisältää datan, mutta he itse myyvät meille sitten takaisinpäin sitä kuluttajadataa. Eli että se kysymys tavallaan, että voidaanko me myyä ihan silkkaa dataa vai onko data lähtökohtaisesti tai useimmiten vaan oheistuote. Toki siitä saa vähän parempaa hintaa, mutta tapana on, että lisää, tai semmoisena yleisenä totuutena on, että lisävarusteiden arvo, tai ajatellaan vaikka autoja, niin niihin ostettiin avautuvat ikkunat vielä muutama kymmenen vuosi sitten lisävarusteena, niin nyt ne kaikki toimii sähköllä ja automaattisesti ja etänä, ja ne on leivottu siihen tuotteen hintaan. Että tämä on niin kuin yksi tavallaan semmoinen kysymys varmasti, mitä tässä hankkeessakin olette ehkä laajemminkin tai ainakin jossakin vaiheessa joudutte pohtimaan, ettei datan tuottajaryhmä joutuisi antamaan sitä niin kuin matkassa kaupan tekijäisenä. Jyrkillä on käsi. No, kiitos. Nythän se tilanne on se, että osalta paljon tarjoajista ne alkutuottajan datat menee maailmalle ja markkinaan ilman minkäänlaista korvausta. Ja osa paljon tarjoajista niin sanotusti kunnioittaa sitä datan omistajan ja tuottajan datasuvereniteettia. Ja näyttäisi sille, että nyt kun tämä vastuullisuusraportointi on tulossa ja sun muuta, niin kyllä siinä on yritys se, että ne raakadatat pyritään saamaan sieltä alkutuotannosta aika laajasti, koska niistähän voi laskea sitten myös alkutuotannon katteet auki, niin siinä on paljon hyviä juttuja, että saa sen raakadatan. Eli tavallaan nyt niin kuin, tämä ei ole aivan reilua tämä meidän datatalous tällä hetkellä, ja nyt sitten sen dataosuuskunnan rooli tuossa voisi nimenomaan olla se, että se on itse osa sitä arvonmuodostusta, muutenhan se ei voi päästä osaksi sitä, niin kuin sitä arvosta tai lisäarvosta. Mutta jos on aktiivinen toimija, joka tarjoaa sen tavan jäsenilleen saada sitä lisäarvoa, niin se voisi olla, niin kuin, että se saisi siivun siitä tuottamasta lisäarvosta. Niin tämä varmaan olisi tavallaan niin kuin se yksi. Voisi olla myös niin, että jos sen kautta menee vaikka vientiin, tapahtuu kauppaa, niin sitä kautta taas se tietty siivu tulisi siitä lisäarvosta osuuskunnalle. Joo, mä oon käsittänyt, että esimerkiksi tämmöiset konevalmistajat ja muut, niin kokeeko he niin kuin jotenkin omistavansa tai hallinnoivansa sitä dataa, mitä se kone kerää vaikka pellolla, vai miten se oikein menee niin kuin nykyään? No, koska tällä hetkellä he voivat sen tehdä niin, että pakotetaan laittaa täppä ruutuun ja sitten datat kuuluu niin sanotusti meille. Joo, jos kerta niin voi tehdä, niin tehdään. Ja sitten kun alkutuotanto ei ole varsinaisesti kokenut, että se olisi tärkeää se data, että mekin ollaan saatu ihan suoraa palautetta, että eihän sillä mitään arvoa ole. Niin tavallaan tämä on se dilemma. Ja siihen taas se dataosuuskunta voisi tuoda sen ratkaisun ja liiketoimintamalleillaan, että hei, kattokaapas nyt, että kyllä tämä ihan arvokasta on, että jos te toimitte meidän kautta ja käytätte vaikka näitä meidän palvelutuotteita, niin tässä teillä on tämä osa ja me saataisiin tästä tällainen osa. Koska niin kuin läpinäkyvää täytyy olla, niin täytyy kaikille kertoa tietenkin se, että mitä kukin siitä saa. Niin, ehkä tuossakin sitten tulee se... Et siinä lähinnä voi äänestää sitten jaloillaan, mutta jos ei ole muita vaihtoehtoja kuin niitä täppiä, että laitat tuohon hyväksyntä, niin silloin ei ole väliä, jos ajatellaan vaikka traktoria, niin jos on kaikilla traktorin myyjillä samalla, että laitat tuohon täppä, niin sittenhän se on vaihtoehtona olla ilman traktoria. Näinhän se on, ja sitten se toinen, että kuinka moni kokee
menettävänsä jotain, mitä hänellä ei jo ole. Mutta jos sulla olisi joku lisäarvo ja sitten se otettaisiin pois, niin sitten ei. Koetaan, että nyt on menetetty. Kyllä. Mutta jos sitä ei ole, niin ei sitä pidetä niin tärkeänä. Tämä on tavallaan se yksi, että se dataosuuskunta voisi alkaa saamaan niin kuin yleensäkään mitään kassavirtaa ja että jäsenet kokisivat, että siitä olisi arvoa, niin sen pitää pystyä osoittamaan ensin se, että sillä datalla oikeasti on arvo. Joo. Se on tavallaan, voi sanoa heti palata sinne ydintehtävät kaululle ja sanoa, että mikä on dataosuuskunnan ydintehtävä, niin se on osoittaa datan arvo, ainakin yksi niistä. Siinä tuli tavallaan yksi vastaus sinne aikaisempaan kaululle. Mun mielestä mä kyllä ostan tuon heti. Ylipäänsä tuo joukkovoimaa siihen. Miten meillä on kello? Meillä olisi itse asiassa tässä kustannusrakenne. Voidaan tämä hyppiä ehkä tämmöisellä ajatustasolla ja vaikka palata tähän, koska tämä on sillä lailla onnellinen tämä kustannukset, että ne tulee aina. Aina kun tehdään jotakin toimintaa, niin kustannukset tulee. Mutta kyllähän niin hyvä olisi pystyä vähän varautumaan, että no mitä nämä maksaa. Mä ohittasin nyt tämän kustannuksen, kun meillä on 8 minuuttia aikaa, niin miltä se Jussi näyttää se, otatko sinä tuo jao ja näyttäisit, miltä se meidän kanvas näyttää, onko me saatu sinne hyviä muistiinpanoja? Joo, mä laitoin linkinkin tuonne keskusteluun, kaikki pääsee sitä katsomaan. Nyt pitäisi näkyä. Aika täyteen me se saatiin. Aika hyvältä näyttää. Mä oon kyllä kiitoksia osallistujille tässä vaiheessa. Tuoltahan se sitten niin kuin lähtee tavallaan perkkautuun ja jalostumaan, mutta nyt tässä on ainakin ideoitu tosi monelta kantilta ja niin kuin huomattu se, että kaikki nuo kanvaksen kysymykset niin kuin liittyy sillä tavalla toisiinsa, että kun me keskustellaan asiakassuhteita, niin me tullaan samalla niin kuin keskustelleeksi siinä myöskin kumppaneista tai kanavista. Että tämä lähestyy vähän niin kuin sitä liiketoimintaidea ydintä. Tuollahan ylhäällä onkin visio, johon se sitten pitäisi joskus aikanaan niin kuin koostua. Minusta se oli erittäin hyvä. Mä nostasin sen yhtenä. Tässä oli kaikki oli hyviä kommentteja, mutta se ajatus siitä, että liiketoimintasuunnitelmaa tehtäessä pitäisi olla niin kuin tulevaisuusorientaatio. Että jos jotakin on tehty aikaisemmin, niin se on tärkeää ja hyvää historiapohjaa. Emme voi ymmärtää nykyisyyttä eikä tulevaisuutta, jos ei sitä historiaa ymmärretä, mutta se ei ole lupaus tulevaisuuden tuotoista. Ja varsinkin tämmöisessä nopeasti muuttuvassa maailmassa, niin pitäisi yrittää katsoa sinne tulevaisuuteen. Tämä on nyt jaettu ja kaikki pääsee tätä katselemaan. Mä en tiedä, pystyykö tuohon vielä lisäilemäänkin, jos tulee myöhemmin ajatuksia. Mä en tiedä, miten tämä Jamboard toimii. Tähän ei pysty. Okei. Okay. Tämä on vaan tällaisena. Joo. Tuo on ilmainen palvelu, että tästä voi ottaa mallia ja ruveta tekemään omaa pohjaa. Joo. Minä nyt sitten, meillä on tässä 6 minuuttia, niin totta kai saa keskeyttää ja keskustella, mutta minä otan tästä nyt esille vielä semmoisen, että mitä tämä nyt tarkoittaa sitten osuuskunnan kannalta. Niin tässä on oikeastaan vähän siihenkin vastailtu näihin kysymyksiin, mutta tuo kanvas ja tämmöiset keskustelut auttaa sitten siinä osuuskunnan perustamisessa, eli osuuskuntalaki tai osakeyhtiölaki tai olkoonpa sitten vaikka yhdistyslaki, niin ne kyllä antaa hyvät eväät niiden muodollisten asioiden ratkaisemiseksi, montako henkilöä ja missäkin tarvitaan, mutta perustetaan ihmisten yhteisöä, niin täytyy pohtia, että minkälaisia jäseniä me halutaan. Tuossa tuli tosi hyvin esille, että tämä voisi olla tämmöinen
sekaosuuskunta, jossa on sekä yhteisö- että henkilöjäseniä, tai käytännössä nykyään tosi monet niistäkin esimerkiksi alkutuottaja jäsenistä olisi yhteisöjäseniä, kun siellä on osakeyhtiöitä ja muita. Se on aika tärkeä se jäsenprofiilin miettiminen silloin, kun lähdetään rekrytoimaan jäseniä. Perustajäsenet on luonnostaan tietty suhteellisen yhtenäisesti ajatteleva joukko, mutta olisi hyvä määrittää, ketä sinne halutaan. Myöskin täytyy määrittää se, että mitä toimintaa se osuuskunta harjoittaa. Tuolla oli ne keskeiset ydintoiminnot ja ne määrittää sitten sen. Tietenkin osuuskunnan tarkoitukseen voi ja kannattaa kirjata erilaisia. Semmoinen aika tietenkin klassinen on se, että kaikki laillinen liiketoiminta, mikä ei ole kovin suositeltava, koska kyllähän yritys voi harjoittaa kaikkea laillista liiketoimintaa ilman sitäkin merkintää. Sitten on hyvä pohtia tämä ideologia, kun kysymyksessä on kuitenkin yrityselinkeinotoiminta, varsinkin jäsenille, että mikä on se logiikka, millä ylijäämää tai voittoa jaetaan. Jaetaanko se niin, että ei tehdä ylijäämää, vaan maksetaan datasta jo toimitettaessa. Se on sitten osuuskunnan riskillä, että siitä saadaan vastaavasti asiakkailta hintaa. Vai toimitaanko niin, että mitään dataa toimitetaan sinne käyttöön ja sitten osuuskunta jakaa ylijäämänä sen esimerkiksi toimitetun datan suhteessa. Nämä on semmoisia mekanismeja, joita joutuu pohtimaan, mihin Canvaskin antaa vastauksia. Minkälaista pääomarakennetta tarvitaan, jos tehdään kovin isoja investointeja tai muuta, niin osuusmaksujen täytyy olla aika isoja. Tai no joo, osuusmaksu on useimmiten aika pieni, mutta sitten siihen oheen liittymismaksuja. Osuuskunnathan mahdollistaa nykypäivänä erilaisten muidenkin sijoitusosuuksia ja osakkeiden antamiseen, jolloin voidaan ottaa ihan pääomasijoitusta mukaan sinne. Halutaanko jotakin etujärjestöjä tai muita mukaan tähän. Ja sitten tietenkin tämä kysymys, että minkälaista osaamista osuuskunnan johdossa tarvitaan. Aika monesti osuuskuntaa otetaan niistä perustajajäsenistä, että no tässä on meidän hallitus, mutta tämmöisessä, kun viitattiin advisory boardeihin ja muihin, niin on tosi tärkeää miettiä sitä, että hallituksessa voisi hyvinkin olla ulkopuolista ihan jäsentä ja niin poispäin. Ja kuinka raskaat hallintajärjestelmät sinne sitten. Pakollistahan osuuskunnassakin on ainoastaan hallitus. Että, ja osuuskuntakokous tietenkin sitten se jäsenten päätöspaikka. Mutta halutaanko rakentaa hallintoneuvostoja tai muita tämmöisiä epämuodollisia, niin näihin se Canvas sitten antaa vastaus osuuskuntaa perustaessa. Mutta minun sisältö on tässä. Vielä kerran kiitoksia, että annoitte noita hyviä kommentteja sinne ja minun mielestä voitte lähettää Ylisen Jussille siitä sitten, jos tulee jotakin sellaisia ihan oivalluksia, niin vai voinko luvata sun puolesta, että tuota voi vielä täydentää. Tämä dataosuuskuntahanke jatkuu sitten Jussi ja Terhin ohjauksessa, mutta tässä oli tämmöinen liiketoiminta painotteinen lähestymistapa sitten tähän aiheeseen. Joo, hyvä. Kiitoksia, Pauli. Oli tosi kattava esitys näinkin lyhyen aikaa. Ja ainakin omalla kohdalla tämä vastasi aika moneen kysymykseen, miten tuota Canvasta käytetään, vaikka sitä on jo pari kertaa käyttänytkin. Tämä datatoiminta tuo siihen kyllä ihan omanlaista maustettaansa, mitä ei välttämättä osaa ihan suoralta kädeltä ajatella. Mutta kyllä tämä herätti aika paljon lisäkysymyksiäkin, oikeastaan enemmän kuin vastauksia. Onko siellä yleisössä vielä kysymyksiä, kommentti? Jos sen ei... verran, ihan, jo. On yksi pieni, mutta täytyy sanoa, että olen taas pystynyt kuuntelemaan, mutta ei pystynyt osallistumaan. Kiviniemen Juha, tuohon vaan tuohon loppuun, kun Pauli sanoi, että hallintoneuvosto tai muita epämääräisiä, niin hallintoneuvosto ei ole mikään epämääräinen toista. Sanoinko minä, että epämääräinen? Kyllä, se väärä oli siihen. Anteeksi, se oli kyllä täydellinen.
Joo, se oli tämä. Niin hallintoneuvosto on erittäin tärkeä elin edustajiston kokoukseen hallituksen välillä ja vähän isommissakin myös pörssiyhtiöissä, että tota, siitä saa hyvän välineen, jos on iso jäsenkunta ja tota, on eri, että jos on pikkusen jäseniä, niin silloin se kannattaa mennä johonkin valiokuntiin tai muihin vastaaviin, jos halutaan sitä tietoa lisää, niin kuin tavallaan tässä tapauksessa tästä datasta ja sen hallinnoinnista ennen muusta, joka ei niin kuin kokonaisuudessaan pysty, jos ei hallitus sitä pysty ottamaan näppeihinsä. Joo. Ei muutakin. Erittäin suuret pahoittelut. Pellervo-instituutti ja minun keskeinen koulutettava ryhmä on nimenomaan hallintoneuvosto, ja se ei ole missään tapauksessa epämääräinen. Jos sanoisin, että epämääräinen, niin se oli täydellinen lapsus. Joo, jos ei muuta kommenttia, kello jo minuutin yli 11, niin alkaa nälkäkin kurnia jo pikkuhiljaa, niin lopetetaan webinaari tähän, ja mä laitoin tuonne kommenttikenttään vielä tuo linkin tuonne AgriHubin tapahtumasivustolle. Siellä ilmoitetaan sitten tulevia avoimia tapahtumia, ja lisäksi siellä on myös molempia sekä Luonnonvarakeskus että Seinäjoen ammattikorkeakoulu projektisivuille linkit. Käykääpä tsekkaamassa, mitä sieltä löytyy, ja tulee tässä vuoden mittaan kyllä löytymään materiaalia yhä enemmän ja enemmän. Ei mitään, kiitoksia mun puolesta Paulille ja kaikille osanottajille, ja toivota hyvää päivää. Kiitoksia. Moi moi. Kiitos, moi. Hei.